Capio, poi. Miltä leveltä me lähetään? 4. Lähdettäessä. Oliko se Nelosen ykkös? mä oon muistaakseni komentanut ryhmälle. Aa. Heidänpä tästä täpä laittaa nämä journalijutut kaas kuntoon, nyt kun Lauri on täällä, niin... Katsotaanpa, löytyykö muuta hahmoa. Draaker löytyy Lunarin Milvia. Miltä leveliltä me lähetään? Devirkin löytyessä. Oliko se Nelosen ykkös? mä oon muistaakseni komentanut ryhmälle. Aa. Onko Lunar Heidänpä kakkonen? tästä. Pathfinderin sekin löytyy. Muistio. Joo, ei oo. Valitan, joudutte aloittamaan kyllä ilman minua. Tai sä väsäät siinä samalla, kun mennään. Niin, no, jos on nelosleveli-tyyppi, niin mä voisin tässä Ei samalla siinä ole tehdä. kauaa mei, kun saa sen vääntää. No, mä alan tekemään sitä ikin pohjalta. Tulee nopeasti. Elikkäs, elikkäs. Pienesti olen hyvin järkyttynyt, mutta... Se on tämä lollikato, mikä vienyt mennessään. Kyllä sinä tiedät, miten se passivoi ihmistä ja korruptoi Aa. ottaa haltuunsa kuin Jarkon hahmon synnin hämärässä. Kaikenlaiset synnit siellä Mutta kiusaavat. mä en vissiin tarvis pellejä fighterilla, niin mulle riittää tommonen 2-3 sivun hahmolumaate. Ehkä. Joo, 2 sivun juttuhan on ihan tarpeeksi. Mun ei tarvis pellejä laittaa sille. Niin. Mä tiedän sitten. Et sä multiklässää jotakin ihme hiipparia siitä. Ehkä se pitäisi ottaa sitten huomioon. Mä teen 6 sivun ihan varmasti tästä in case, jos kiinnostaa alkaa multiklässään. Hetki vaan. Vassis taas. Vassis vas. Vas vas. Davai. Aika. Joo. Joo, mulla ei tosiaan ole, en ole muistanut hahmoa tehdä, koska lolli, joten teen sen nyt tässä odotellessa. Joo. Kuulostaa, että Aapokin uudettiin syömään, niin tässä on aikaa. Tämmönen kello noin 5, niin on vähän sinänsä paha aika, että sitten on aika usein ihmiset, että varsinkin vapaa-päivänä, niin syö lounasta. Yllällistä, anteeksi. Pahoittaa. Mulle se on ihan sama, koska mulla on ollut nyt sillä tavalla, että mä oon mennyt aamulla 10 nukkumaan ja herännyt iltapäivältä tai illasta. Mulla on ihan sama. Mä en katso edeskään kelloa, koska mä en tiedä, onko aamu vai päivä vai mikä nyt on. No nyt viime yönä mä sain kahdesta ihan 12. Olen takaisin palannut tässä pientä säätöä. Nuo lähtee mökille noi muut porukat ja mä lähden perähän sitten, kun ollaan peli pelattu, niin vähän tällaista informaatiovaihtoa. Mun pitää käydä grillis paistamassa vähän juttuja välillä kaas, että tää on eka kerta on vähän pätkittäistä ainakin näin niin kuin alkupuolella, mutta ei se mitään haittaa. Haittaa, kaikkea haittaa, hirveästi haittaa. Kaikki elämä on ihan perseellään se. Hyvä juttu, että täällä on nyt kaikilta muuta on ääninäytteet paitsi Harrilta. Mitähän se Harri? Häh? Hyvä, nyt on Harrikin kuultu. Nyt kuuluu.
Joo, älkää te epäilkö. 16. Mä sanon näitä tuloksia täältä Aapossa maalla. 16, 14, 15. No, hyvältä vaikuttaa. 10. Joo, 11. Joo. Harki ehti mökiltä vai onko sä mökiltä? Joo, mä tulin sieltä. 11. Sen. Ajaa autolla nyt 200 niin pieniä mettäteitä, että kerkeää tänne näin ja on kännykän kautta mukana. Kännykän netin kautta. Tuoppa Lauri tänne niin tota, Roll D20 puolelle, niin mä voin heittää, niin linkittää sun journaliin juttuja. Eks mä oon D20 ole? Eiku en oo. Joo. Et sä oon lokannut tänne meidän kulttuuropeen juttu. Niin no joo, mä oon vaan kirjautunut ennut siinä pilissä. No niin, nyt pitäis olla. Jotakin tämä latailee. Joo, eli nyt heitin Aapo nämä statsit. Eli 16, 14, 15, 11, 11 ja 13. Joo, joo, ihan hyvältä kuulosta. Editoin Aapo tuota, antahan. Mä noin yhden tota noin, kampanjan nimi, mitä päättiin tota, Tuomon ja pari muun kanssa, niin mikä korkea seikkailu, matala huumori. Aiko passeli. Kyllä. Täällä on pelikortteja. Joo, mistähän tuo pelikortti on? Pelikortteja. Nostan kortin. Nostan kaksi. Mä nostan 20 korttia. Kun näin pata seiskaan. Se on joku tämmönen, että se nyt on siinä niinku automaattisesti. Oi, mutta no, tämä on hyvä uudistus, että tuolla oikealla kulmassa on toi, pystyy zoomaamaan niinku ylös alas tuolla niinku tota rullaa vetämällä, ettei tarvitse mennä tuolta suurlasin kautta. Mm. Tähän prosenttilukuja. Se on hyvä. Taas istuutu. Varmaan sai tuon korttipakan näistä settingseistä pois. Jos sen haluaa. Pitääkin avata tässä muutama niitä. Muutamat täpi tänne nettiin valmiiksi. Ei tarvi. Tarvii. Pakko. Kukaan ei tarvitse internetiä. Tulee tämmössä kahvia tulemaan, BRP. Finder. Bad Finder. Ahahaha. Aamulla tuo kirjakin tuossa, mä katson sieltä kaikki tarvittavat. Mä haluan äkkiä tarkentaa tällaisen jutun, että kuinka kauan tuossa etäisyys nyt sinänsä on silleen mielenkiintoista. Oi, vilkaista. Dyn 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 dyn. 192. Ei, tää on taktista momenttia, en halua taktisia momentteja, haluan travel. Travel-skuukkeli. There's no travel. Voi olla, paljon mahdollista. Jaha, no niin, nyt tiedetään, Harri pelaa siellä Crusader Kings. Mä oon kauppatasavalla johtaja, mulla on 6 tytärtä, jolla mä en tee mitään. Sitä sattuu. Mulla ei yhtään poikaa. Käänny kauppatasavallasta pakanuuteen. Oho. Track, track, track. Travel, ei tuolla travelit.
Se tuon oman avatarakuvan saa muutettua. Jaa. Enpä tiiä. Onkohan se johonkin omissa profiileissa? Mulla ainakin pitäisi... Sitä mäkin tässä mietin, mutta... Mitä tuossa mun omassa näkyy? Koska mulla näkyy vaan musta ruutu, johon on pyörivä latauskuva. Sen näkyy tämmönen poli... Se on kamera kiinni sinne, niin... Me pitää käydä asetuksella laittamaan se pois, että se haluaa joku perukka kameran kautta. Justi. Meidän sua pällistä täällä. Ja mutta ei tuosta varmaan näy mitään tällä hetkellä. Vai näkyykö siitä jotain? Näkyy, se on toi pelikortti, missä on noin kaksi äijää ylösillä. Jaa, just niin se pitääkin näkyä. Mutta mulla näkyy eri juttu, kato niin. No se on ainakin tuolla henkilöissä on kyllä niinku, tuolista pitää pitää ja mitään muuta ei saa lisää. Mitä henkilöistä? No henkilöistä, character-osiossa. Niin tuo osio pitää pitää tuolla ja sinänsä kenelläkään muulla ei ole mitään väliä. Niin justiin, vaan tärkeät henkilö, pelaajahahmo. Mm. Hei, ei ole pelaajahahmo, kun vaan tärkeät henkilöt, kellään mulla ei kannata mitään merkitystä. Mä en välikappaleita kai. Okei, tuossa. Elikkä hitaimman mukaan niin 16 mailia ja tästä tuo... Mikähän toi välitys mahtais olla? Sovitaan, että se on jotakin about 600 mailia, niin... Tässä on varmaan jonkin verran niin tota... Jonkin verran, kuulkaa pojat, niin tota, fast travelia, koska tää etäisyydet on tässä mulla pelissä niin hurjia. Onko? Hurjan kurjia. Suorastaan hurjia vai? Joo, toi Eero näytti mulle, että kuinka pitkät nämä etäisyydet tässä mun maailmassa on niin konkreettisesti verrattavissa, niin aika hurjia on nämä etäisyydet kyllä. On. Ne on aikamoisia kyllä. Mä en itse edes käsitteellistänyt tätä asiaa. Huomaa taas sitä, kuinka mä oon perillä. Perillä etäisyyksistä. Sitten yhtä. Mutta joo. Niin justiin, kyllä Eero, kiitos muistutuksesta. Ja toimiiko mulla mikki? Toimi. Yes. Success. Toi, mikä on lähin kaivos Eryonia? Siis mikä? Lähin kaivos Eryonia. Eryoniassa vai? No niin, joo, siellä alueella lähempänä alueita. Hetken, onko mä jakanut ton niin tota... Joo, kaiken pelaajien. Se on Erioniassa, se on ihan siinä vieressä. On. On lähin kaivos, kyllä. Okay. Mikä sen nimi on? Hetkinen, se on se kultaninen timanttikaivos, niin tota, tai jalokivikaivos. Niin tota... Mä itse asiassa, mulla on se, täällä se Kyöstin, se ihmehahmo, joka sen kävi löytämässä, niin tota mäpä kaivan sen täältä ja se on sen mukaan nimetty. Joo, mä voisin mennä. Mä tarvitsen yhden kaivaksen nimen vaan randomilla. Ja se on tota Telandrassin kaivos. Mä kirjoitan sen tohon meidän... Tää nimi on taas tällainen, että... Ja se on nimenomaan jalokiviä, että se on... Siellä ne sun räjähteet on ollut oikein hyvää. Joo. Very good stuff. Yksi S vielä tosta lisää, noin. Jeps. Noin. Ja tallennetaan.
tosiaan, tehdään sellainen juttu, että kaikki aloittaa samasta paikasta. Niin mä laitan sutkin niin alkemisti puolituisella käymähän niin muualla. Joo, ei. Mulla on tarinan loppu on auki ihan tarkoituksella. Aivan, ehkä se ei ole enää kaivoshommissa toistaiseksi ainakaan. Ei ole. Joo. No sitten, kun katsotaan tätä maailmankarttaa, niin kaikki alkaa tuolta niin ei vitsi, kun mun piti muokata tää niin pieneksi, että mä itsekään saa enää oikein näistä selvää, mutta Epidamnos. Joo, siis tuo kaikkein alhaisin, niin alhaisin kuriin kaikista. Tuo rannikolla oleva niin akealaisten niin kylä, niin kuin, että tarinamme seikkailu alkaa sieltä. Ja tosiaan voisin mennä oikeastaan siinä järjestyksessä, kun nämä henkilöitä on sinne saapunut, joten aloitetaan Laurista, jos Lauri on kuulolla. Aika oikeammat vähän papereita ja kirjoja. Aloitetaan jostakin muusta, koska siis mulla on tää hahmoluonti tässä, kun mä nyt pelaan, niin mä en pysty keskittymään kahteen asiaan yhtä aikaa. No, lopetat hahmoluonni hetkeksi aikaa ja kuuntelet sen verran, että mitä mulla on sanottava asia sun hahmolles. Ok. Elikkä... Valmis. Elikkä niin, tarinamme alkaa oikeastaan niin kuin pari kuukautta taaksepäin. Itse asiassa on varmaan enemmänkin aikaa kuin pari kuukautta, mutta... Mistä? Pari nämä Eferonian kääpiöt. Eferonian kääpiöt? Kyllä. Ketä ovat Eferonian kääpiöt? Mikö? Minäkö? Ei hän! Se on toi Laurin porukka. Se on Eferenia. Kerettiläiset. Joo. Ei Eferonia, vaan Eferenia. Se löytyy sieltä. Joo, mua on kirjoitettuna väärin tuo jostakin syystä, mutta... Joo, se on. Wikistä löytyy se. Joo. Artikkelit. Joka tapauksessa. Niin, siellä on paljon kuultu juttua, kun te olette niin ruvennut käymään kauppaa noitten, niin jo pidempään aikaa ollut kauppasuhteessa niin, ton näiden aavikkokääpyöiden kanssa. Se on täällä. Mä katson taas sitä valtakunnan nimen, eli Rauschenreich. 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 Raihilaisten kanssa. Elikkä nää on näitä... Se löytyykö tää Wikistä? Se löytyy Wikistä, mutta se jää jo hinnasta. Monessa valtakunta ne mahtaa olla. Se on niinku polttava valtakunta. Kyllä. Harrihan tiesi. Kyllä. Elikkä ne on niitä aavikolla olevia niin tummaihoisia kääpiöitä. Tehän oitte vähän silleen niinku enemmän ehkä... Oliko se niin, Lauri, että toitte enemmän vähän ruskehtavia? Tai silleen... Ruskehtavia, koska Välimeren ilmasto. Välimeren ilmasto ja jatkuva auringonpaiste, niin kyllä se iho on semmoinen vaalea ruskea, tumma ruskea väliin. Et se aavikolla ne on vähän sellaista, että vähän vielä tummempaa, ehkä enemmän niin kuin sellaista harmahtavaa sävyistä. Mutta mitenkäs niin, vuoristossa? Se on totta samaa porukkaa kuin ne aavikolla olevat. Lähinnä varmaan maan alla elävät kääpiöt olisivat vaaleaihoisempia. Niin, ne on justiin nuo, mitä Bretonias on, niin on vaaleaihoisia. Mutta joka tapauksessa Rauschenreichin kanssa olleet pitkään kauppasuhteessa, ja sitten on te olette tehneet jonkun verran kauppaa myös Magnus Lasertan liskokansan kanssa, koska teillä on jo vähän kokemusta omilta saariltakin näistä liskoista. Mutta Dasosen satyyrit on ollut vähän sellaista vaikeammin lähestyttävää, että niiden kanssa kauppasuhteet on ollut vähän, että teillä on niin kuin paperillinen sopimus, mutta se, että kauppaa oikeasti käytäisi, on vähän silleen nihkeetä. Siihen pitää yrittää niin erikoistua niiden kanssa toimimiseen, että te ette oikein jaksanut. Mutta sitten kun on näitä Ansur, muistaakseni nämä Ansur-puolituisia, tällainen matkaava matriarkaalinen, niin puolituisheimo, joka on kertonut teidän näistä vapaista kansakunnista, ja teidän tämä
Expedition, eli mikä se nyt onkaan suomeksi? Onko se matkankäynti? Se on kauppa. Niin. Expedition on niin kuin tutkimusmatka. Joo, eikä tämä tutkimusmatkailu, joka on kauppakillan niin alaraaja. Niin te olette useamman retkikunnan jo lähettänyt, ja tämä on kolmas, joka on nyt sitten löytänyt reittinsä lähimmästä. Nämä on aika niin katalia tuo merimatka, koska etäisyys on vähän sama niin kuin joku, melkein sama kuin Britanniasta Australiahan matkattaisiin. Niin joo. Että niin, ne kaksi aikaisempaa retkikuntaa on kadonnut tuonne matkan varrelle, eikä niistä oikein kuultu mitään, mutta teidän retkikunta onnistui pitkän myrskyisen matkan jälkeen haaksi rikkoutumaan. Teidän onneksenne niin kuin lähelle tätä niin kyseistä akhealaisten kaupunkia. Ja sulla on näitä olette saanut tietää, että se on lähellä se vapaiden kansakuntien valtio. Ja tämä kapteeni Holog on aivan innoissaan, että vihdoin ja viimein hän saa tuoda kauppakillalle tämän kunnian, että hän on saanut kirjoitettua nämä kauppasopimukset näiden kansojen kanssa, ja voi hyvillä mielin matkata takaisin odottamaan ylennystä. Mutta aivan. Tässä on tämä pieni ongelma, että tämä teidän aluksenne on tosiaan haaksirikkoutuneena ja siinä kestää. Te olette sitä tutkinut ja tässä on niin kuin hyvin puutavaraa ja teillä on paljon miehistöä, on kuitenkin selvinnyt sen verran, että pystytte takaisinkin matkaamaan, mutta korjaustöissä menee jonkun aikaa. Joten kapteeni on komentanut, että teidän pieni ryhmänne tulee matkata tuonne niitä vapaisiin valtakuntiin suorittamaan tämän kirjalliset operaatiot, että kapteeni ja koko tietysti laivasto saa tämän kunnian tämän toistaiseksi tuntemattoman valtakunnan löytämisestä, ja tietysti muistiinpanot tekee kapteeni itse ja näin poispäin, mutta hän on valinnut tähän tällaisen 4 hengen ryhmän teitä kääpiöitä, jotka matkaatte tuonne tuntemattomille, mahdollisesti villeille alueille, koska nämä on mitä luultavimmin hyvin alikehittyneitä, ainakin näiden matkustava hobitti kansojen mukaisesti, että ehkä te tuette tuomaan valaistusta, te olette kuulleet kuitenkin, siellä on jotakin kääpiöitä, niin... Onko näitä nyt, ruskeiden kääpiöiden tämä taakka on se, että ne täytyy tuoda tuonne saippua. Ne täytyy tuoda sivistys. Kyllä. Ja tietysti mahdolliset kristallilöydöt sun muut vastaavathan on tietenkin erittäin tärkeitä, mutta mä luettelen tästä nyt, sä voit kirjoittaa ylös, että ketkä on sulla matkakumppaneina. Eli sulla on ensisijaisesti mukana on kapteeni Holog Volok. Kyllä, hänen vanhempansa ovat kironneet hänet tällaisella riimittelynimityksellä, että hän tykkää siitä, että hän kutsutaan kapteenia etunimellä ennemmin kuin että tämä sukunimi tämä on vähän käynyt rasittavaksi varsinkin kapteenien akatemiassa, että se ei ole ollut oikein. Ei ole... On saanut niin sanotusti kuulla nimestään. Kyllä. Ei nimimiestä pahennaa se miestä. No niin sitten. Sitten seuraavana on tietenkin aluksen kokki. Kokithan on kovaa porukkaa ja he tykkäävät kertoa heidän suurista teoistaan, koska teidän valtakunnassa kokit olivat alun perin tällainen alempi kasti, mutta sitten tällaisen pienen kaappauksen kautta he ovat nousseet pääkastiksi näissä arvoryhmissä, joten kannattaa pitää tämä mielessä, kun olet kokkisi kanssa tekemisissä, ja täten kokkianne kutsutaan raputuomariksi. Raputuomari. Joo. Tärkeä kokki pitää olla, koska kyllä. Merestä saadaan ruoka, niin se pitää osata valmistaa ja tehdä. Kokki on tärkeä laiva. Ja hänen oikeaa nimeänsä ei oikeastaan tiedä kukaan muu kuin kapteeni tällä hetkellä. Että hän nyt tykkää myös pitää sen sillä, koska hän se selvästi hymyilee aina, kun hänen nimensä mainitaan. Se on kapteenin vaimo. Ihan miehet on kyseessä. Kolmas henkilö on nainen itse asiassa. Sanoinko mä muuten, että tämä on 4 ryhmä, tämä on anteeksi 5 ryhmä, 5 hengen ryhmä, koska sut lasketaan mukaan tietysti. Eikä kolmas henkilö on
nimeltään Inona Gorve. Ja hän on niin, tämän matkaryhmän ainoa naiskääpiö. Ja hän on tämän niin, kauppakillan asiantuntija näissä niin, tuntemattomissa esineissä, että hän täyttää tämän niin, outojen esineiden tutkimisen. Eikä tämä asiantuntija henkilö myös tietää hyvin paljon niin kuin, tällaisia perusjuttuja. On hyvin sään, niin kuin, se on, kun kapteeni ei jaksa käsitellä jotakin asiaa, niin hän laittaa Inonan puhumaan puolestaan. Ja viimeisenä ryhmässänne on itse asiassa Aavikolta mukaanne värväämä Stall Tiger Clan, mikä Tiger Clanin Stall. Tiger Clan. Ja hän on sieltä aavikkokansojen keskuudesta. Hän on aloitteleva niin kokkiklaanin niin kuin jäsen. Hän on selkeästi niin kuin erivärinen. Hän on harmaa teihin muihin verrattuna ja silleen punertavat silmät, mutta niin hyvin se on seikkailun haluinen ja sen takia lähtee tähän teidän niin matkaan mukaan. Mm. Ja sitten on tietenkin sinun on kapteeni, te olette, kerropas meille, mikä on sinun ja kapteenin niin, välinen suhde. Mä oon itse 55-vuotias, mä en tiedä sen, mikä ikäinen se on, että mä oon vielä kohtuu nuori. Joo, sä oot aika nuori. Aika nuori vasta, että mä oon silleen vähän oppipojan hommissa täällä merellä kulkemisen asioista, että en... Olen vähän sitten kuulostelen, että miltälainen se kapteeni on sitten luonteeltansa, mutta jos se aikoo käydä pomottelemaan tai niin kuin halventamaan minua, niin minä kuitenkin muistutan, että minä olen sotilasklaanista ja efernialaisille sotilaat on pääklaanissa, kuulun pääklaaneihin, niin muistutan häntä myöskin siitä. Mm-hmm. Ihan hyvät luulen, että kapteenin kanssa tullaan toimeen, olen itsekin innoissani tästä retkestä, että saadaan lisää tutkimusalueita ja varsinkin saadaan kristalleja ja materiaaleja ja päästään muutenkin tutustumaan eri kulttuureihin. Ja vaikka matka olikin pitkä ja rasittavaa, mutta olen siitä kapteenille kiitollinen, että olemme kuitenkin selviytyneet. Kyllä, kaksi aikaisempaa kadonnut jonnekin, niin hyvä, että yksi porukka on päässyt perille kumminkin. Kyllä, olen siitä erittäin kiitollinen ja hyvä kapteeni on aina hyvä kapteeni ja merenkulku on edellytys ja hyvät kapteenit aina respektiä tulee. Kyllä. Sitten mä siirryn toiseen henkilöön, niin saat päästä jatkamaan sun toimintaas. Mä keskitän ton niin, Harrin pelaamisen. Joo. Niin Eli. Mä sulle laitan sellaisen homman, että sä oot niin sä voisit oikeastaan niin muutamalla sanalla sanoa, että mikä sellainen tämä sun niin hahmos niin olikaan. Se oli tällainen niin fyysisten taitojen niin fyysisissä taidoissa niin kouluttautu. Tämä on semmoinen hieroja parantaja munkkimies. Sovitaan, että sulla on niin perhe täällä, tai siis perhettä täällä niin tässä kaupungissa. Joo. Kerro mulle niin kuinka monta perheenjäsentä sulla on? Onko se niin kuin vanhempien suuntaan vai... Saat päättää, että onko vanhempien suuntaan vai kun sulla ei ole jälkikasvua. Vai onko sulla ollenkaan sellaisia, että onko siellä vain joku eno tai täti tai joku vastaava tuolla kaupungissa? Suvita, että tällä on vaimo ja vanhemmat siellä. Tai jotain sedän perhe, mutta tällä ei vielä omia lapsia. Ja sedän perhe ja vaimo löytyy. Okei. Okay. Haluatko itse päättää vaimossa nimen vai heitänkö mä tuolta niin Hei, tässä nämä nimet on mulle niin vaikeita tässä vielä. Nämä oli jotain kreikkalaisia. Joo, nämä on kreikkalaishenkisiä. Niin äänen nimensä on... Tuossa oli toinen tuttu ja turvallinen Irene. Okei. Okay. Se on hänen nimensä. Tosiaan
Sullekin keksitähän joku syy, että sä lähdet tuonne niitä vapaisiin valtakuntien alueelle. Varmaan justiin tuonne, siellä on se lähetystö. Niin olisiko sulla joku niin, tavoite siellä, niin, kun siellä on tämä teidän niin, maanpäällinen niin, diplomaattinne, Helena. Oi, he osaavat neuvoa minulle, missä mahdollisesti voisin tehdä hyvää ja parantaa suhteita näihin kaikennäköisiin kummallisiin rotuihin. Kyllä, no niin. Siitähän me saamme oikein hyvän lähtökohdan tälle. On tosiaan niin kuin sillä pyhiinvaellusmatkalla auringon alla tekemässä hyviä tekoja. Siitä on hyvä lähtö. Kyllä, kuostaa oikein napsikalta. Sitten tämä meidän puolituisemme, joka on jostakin kumman syystä päätynyt tänne akhaajalaisten rannikkokylään. Mitä hän on mahdollisesti käynyt siellä tekemässä? Ja miksi hän on palaamassa nyt vapaiden valtakuntien alueelle? No, koska toi Denstonin pääasiallinen toi tavoite on löytää jonkin sortin eliksiiri korvaamaan alkoholin, niin hän on kuullut huhuja, että alueella saattaisi olla tämä tietotaito piilossa tai valittujen ihmisten tiedossa. Tarkempaa tietoa siitä ei ole, mutta tämä ajoi hänet aikaisemmasta työstänsä niin matkalle. Onko tämä nyt tämä on eteläänpäin tuolta? Joo, siis tuolta Bretoniasta, niin jos sä katsot tätä isoa maailmankarttaa, niin... Niin se on länteen ja... Niin, länteen ja etelään tuolla ne pieni akhaajalaisten. Eikä nämä ole niitä vesikansan tyyppejä, mutta nämä on näitä, jotka viljelee sitä peltoa siinä rannikolla, niin valvoo aurinkoa ja on silleen niin kivaa porukka. Matka on ollut rankka. Rankka hän on sen matkustanut toi noin erään kennelikaravaanin mukana, johon hän törmäsi aamulypsyllä. Ja tässä seurueessa hän on ajautunut tuonne alueelle. Ja kun hän pääsi perille, niin hän erkani muusta saattueesta ja lähti etsimään tätä tietoa tai mikä ikinä auttaisikaan kautta edesauttaisi tämän tiedon ja taidon saavuttamisessa. Mm-hmm. Tiedonhakuinen pieni hobitti koiraratsullaan on tämän matkan taittanut. Taisi olla melkeinpä 1000 mailia takana siinä vaiheessa. Et väsyneenä, mutta onnellisena, niin päästiin perille. Mutta nyt tie kuitenkin kutsuu takaisin päin. Ei löytynyt varmaankaan sun tätä toivomaasi ratkaisua. Joo, ei tähän. Ja pikkasen siitä lannistuneena, niin matka jatkuu. Mm-hmm. Mihin mun pitää päätyä? Luultavasti sä nyt niin, matkaa takaisin tuonne, niin takaisin tuonne vapaisiin valtakuntiin päin, että sä voisit kuitenkin varmaan veikata, että niin tää on varmaan niinku sä. Onko sä niinku Erioniassa tehnyt töitä ennen tätä sun ennen kuin sä aloitit tämän niin suuren tehtävän tämän alkoholin löytämiseksi, vai onko se ollut? Jonkun verran. Kaiken sortista. Oot tehnyt sen jälkeen, joo. Nimenomaan Erionin alueen. Ehkä sulla on tämä, että sä voisit käydä siellä akhealaisten suurlähetystössä, jos siellä on niitä. Se on hyvin erilainen paikka kuin nämä niin kuin rannikkokaupungit. Sä et oikein ollut varmaan niiden kanssa niin kuin kauheasti tekemisissä, niin sä voisit niiden kanssa käydä juttelemassa. Tai sitten nyt, kun sulla on vähän niin kuin työntekijätaustaa Erioniassa, niin jos sä saisit sieltä vähän sen niin paremmalla tuurilla tällä kertaa, niin haettua näitä alkemistisia tietoja, että sä löytäisit ehkä tämän salaisen kaavan, jonka vapauttaa sinut taas näiden nautintojen pariin. Joo.
Sitten tämä meidän niin tota, vaikka Hobbitin niin tota, alkutilanne on nyt selvä. Sitten on tämä meidän viimeinen pahainen niin tota, jäsenemme. Pahainen. Paha. Isä Vuori, suuri paladini. Joo, Isänvuoren tota, suuri paladin on matkannut, oiko se, laskettiinko me, että se on puoli vuotta, kun sä oot tätä matkaa taittanut? Jotain tuommoista muistaakseni. Ja tota... Se on kumminkin jotain niinku mitä 4000 kilometriä, mitä se oli, 6000 kilometriä matka. Mä oon jalan tullut. Kukaan on semmoisten ihme hirviöt ja selkää hypi. Tässä viittaten siis hevosia ja koiria ja kaikki muihin. Joo, niin tota, sä oot saapunut tonne niitä, näitten akhailaisten ihan ihme niinku porukkaa, jota sä et ole koskaan aikaisemmin nähnykkään. Ja sä kuvittelit hetken aikaa, että nyt mä oon päässyt sinne vapaiden valtakuntien alueelle. Kun mä oon saamu sinne, niin tota, no, istun tota, no, niin kivelle mietiskelemään, että minkä takia isä Vuori on minut tänne saakka lähettänyt, koska sehän on niinku, mä oon selvinnyt tässä juurikin, kun mä tänne saan, että sehän on pohjoisessa eikä täällä. Istun kivellä ja mietin. Mä vähän veikkaan, että se on ollut, kato nuo kauniit vuorimaisemat, jotka näkyy tuo kaukaa, että on tykännyt enemmän mennä tätä eteläreittiä ylittää tuosta niitä pienestä, se on tuollainen pieni niin, tota, mantereiden lähestulkoon kohtaamiskohta, niin tota, siitä on voinut vähän vaikeaa mennä ylittää, mutta siitä se on luultavasti kuitenkin mennyt, että... Niin, mutta siis, niin minne akhailaispaikkaan, tarkoitatko sinne tota, noin suurlähetystöön vaan tuon alhaiseen kaupunkiin? Niin, sä oot tuon alhaiseen kaupunkiin päätynyt nyt tämän matkan. Niin, mutta kun mä oon tullut tuolta kaukaa tota, noin idästä, niin sittenhän mä olisin mennyt suoraan tuohon laaksoon, enkä mennyt tänne alas. Niin, mutta sä et ole ollut oikein tarkalleen tietäväinen, että missä se on, että sä meet vähän niin... Ehkä tässä itse asiassa on niin kuin näin, että isän vuori on tuonut tänne jostain syystä. No se tietysti voi olla. Rupean katselemaan, heitänkö perception, rupean katsomaan ympärilleni etsimään syytä. Voi syytä hyvin lähteä niin etsimään kylää syytä. Ei, me lähde kylään etsimään syytä. Ei siinä kylässä mitään ole. Se on tehty jostain savesta. Ei sillä ole mitään tekemistä isän vuoren kanssa. No on vähän, mutta se on sellainen, tota, näin, niin, siitä ei puhuta. Nousen seisomaan siihen kivelle ja etsin syytä. Selvä. Ei tarvitse seitsemällä ihan löytyä syytä. Mä en näe itse asiassa tätä sun heittoa ollenkaan. Mä en heittänyt sinne, joo. Mä heitin nopilla täällä, mutta heittän uudestaan. Jaa. Oh, 14. Joo. Sähän näet siellä niin tota... Tää varsin, niin tota, sen lisäksi, että tää on tällainen varsin vekkurimainen niin tota, savimajakylä, jossa on vähän muuria ja vähän peltoa ympärillä, mutta täällä on myös sellainen iso puiden hökötys tuolla rannalla, ja siellä vilisee myös vähän, niin, tota, vähän tutun tuosta niin, tota, lyhkäistä niin, kansaa myös tuolla niin, noitten pitkien sinisten olentojen keskuudessa. Vähän niinku parrakkaita ja vähän niinku etäisesti niinku tutun olosia. Minäpä lähden sinne katsomaan, mikä siellä on. Sillä on ehkä ne yrittää rikkoa tätä puuhökötystä. No, päädytpä siihen sellaisen valtavan niinku puuhökötyksen luokse. Ja siinä on selkeästi jonkinlainen työmaa kuitenkin niinku meneillänsä, että nämä vähän puuta kannetaan ja veistetään ja... Etenpä tota no niin craft toolsia ja yritän selvittää, mitä nämä oikein puuhaa tämän. Huomaat myös tuolta perceptionia tosiaan, että nämä on vähän erinäköistä porukkaa kuin omassa kotikolossa, että, tai omilla kotivuorilla, että... 21. Mitä ne yrittää tehdä sille puuhärmeille? Ihan niin kuin ne niin, tota, paikkaa sitä ja jotakin ainetta laittaa sinne lankkujen väliin. Ja onkohan niillä joku tollainen niin, tota, puusta tehty koti siinä? Voisi hyvinkin olla. Ihan huonoon. Ei puusta voi rakentaa mitään. Järkevää. Lahoa heti ja sitten se menee rikki. Ja... Ai. On se paljon isompi ja niin kuin mahtavimman näköinen kuin... Ei voi olla. Savimajat tässä ympärillä. No onhan se totta, mutta tuota, savi on sentään silloin sitä jotain tekemistä isän vuoren kanssa tuommoinen puu.
No, jätän tommoset tota noin aikaa tota noin ruveta selvittämään näille tota noin väärin ymmärtäneille kääpiöille, että kivestähän se täytyy rakentaa. Ja voidaan tota noin mietiskelemään, mitenköhän mä pääsisin nyt sinne tota noin sinne paikkaan, minne isä vuori minut on lähettänyt, eli sinne jonnekin sille isolle vuorelle, mikä täällä jossain piti olla. Näkyykö tässä nyt jostain suunnassa vuoria? Mietin, tuossa on vähän etäisyyttä, mutta kyllä siellä niin varmaan, kun tämä on aika tästä tasasta kumminkin, niin varmaan siellä horisontissa näkyy kyllä jotakin piikkiä ja niin pohjoiseen päin kattoisi. Että. Mm. No menen jututtamaan jotain niistä isoista sinisistä. No, isoissa sinisistä. Joo. Joo, no siinä on niin No niin, väärin ymmärtänyt, näin ei varmaan erottaisi vuorta ja mäkeä toistensa nämä toiset kävijät, mutta ehkä nämä siniset tietää jotain. No, sä käännyt katsomahan näissä sinisissä, niin siellä on tosiaan, mä huomaan, että tässä on niin tolle Harrille ja niin Eerolle huomaan, että te olette sopinut sitten täältä niin sellaisen, niin täällä on muutama kääpiö lähdössä tuonne pohjoista kohti, niin teillä on täällä kaksi saattajaa. Toinen on niin sellainen puolituissamoja nimeltä Fred, joka on paljon niin on tottunut kulkemaan tätä väliä. Ja sitten sellainen toinen niin undine kuin Diokles, joka on kaas vähän niin kuin pakottautunut niin tällaista samojen taitoja opettelemaan, vaikka maanviljelijä nyt alun perin onkin, niin he ovat niin sopineiden kanssa niin lähtemistä, ne on siinä lähettyvillä, ja se varmaan ootte siinä kanssa niin johonkin lähellä, niin Harrin luokse tosiaan kävelee tällainen niin lyhkäinen mies. Lyhkäinen mies. Kyllä, lyhkäinen parrakas mies. Varmaan näyttää aika paljon pientä kivipatsalta sen takia, että täällä on sitä kivestä rakennettu panssari. Joo, tosi erinäköinen varusteiltaansa kuin noi kaikki muut kääpiöt. Ja iso itsensä mittainen vasara. Sitten se vasaran pää on järkyttävän kokoinen möykky. Hei. Hei. Sinä sininen olento. Minä etsin yhtä isoa vuorta. Onko täällä päin vuoria? Mä voisin heittää jotain knowledge. Loukkalia. Selvä. Ja Eero on tosiaan kuulomatkan etäisyydellä tässä sitten, että okay. Jos näin rupeaa kuiskimaan, niin sä kuulet aika hyvin tämän keskustelun. Selvä. No oliks geografi on itse asiassa ihan. Joo, geografia on ihan. Mulla on oikeasta, no mä nyt heitin jotain. Mä sanon tietämään. Sä voit sen lokaalia yrittää kyllä, että kun sä tiedät kuitenkin niin Laakson, niin Oistaa sitäkään. No mä heitän sitä kumminkin. Sulla on mitään hajua. Herra jo näyttää itse sellaiselta, että on vuoresta tullut, että ehkä herra tietää itse paremmin. Jaa. Onnea etsin tässä. Muutisin itse sinne, että olisi ehkä sittenkin pitänyt kysyä kääpiöiltä. Onko tässä lähellä jotain kääpiöitä? Mitä sellaisessa vuoressa oikein on? Siinäpä se onkin käynyt ja osoitan sormella Se, minä olen suuri isävuoren paladini, pyhä ritari. Isävuori lähetti minun näyn ja lähetti minut tänne kauas länteen poistamaan erään piikin hänen lihassaan. Tai kivessään, tai... No, jos vuori on miettiin, eikö vuori ole ikään kuin piikkimallihas nousee niin? Ei, se on itse asiassa isävuori. Isävuori on kaikkialla. Tai niin, suurimmassa osassa se nousee jopa tämän maankamaran yläpuolelle. Mutta kaikkialla allamme isävuori on. Meren pohjassa on vuori. On, varmasti. En ole koskaan käynyt siellä, mutta miksikään ei olisi. Isävuori on kaikkialla. Niin, joka tapauksessa. Olen etsimässä hänen suurta muodostumaansa täällä päin. Enkä oikein tiedä, missä se on. Voinko jotenkin auttaa sinua? Kertomalla, missä se on. Sitä minä en tiedä.
Voisin ehkä auttaa sinua näissä kyselyissä. Tunnen näitä paikallisia ehkä hieman paremmin, osaan ehkä puhua heidän kanssaan. Tässä vaiheessa täytyy muuten heittää tällainen typerä kysymys, miksi mä en tajunnut kysyä tätä aikaisemmin, että onko teillä yhteistä kieltä? Näysin kommonia osaa molemmat. Eikä tuntraka puhetta. Ja osaaminenkin kommonia. Joo, sä oot niitä puolituisilta varmaan sen oppinut, niin okei, okay, te puhutte tuntrakaa sönkötystä. Eihän sitä muuten voi isä vuoresta puhua, jos ei osaa puhua kieltä. Kyllä, totta. Kieliä pitää osaa puhua. Joo, voitte jatkaa. No, kiitos. Ehkä kyselen näiltä, onko tässä nyt ympärillä jotain kääpiöitä? Vai? Siinä on sellainen niin, viiden kääpiön keskittymä siinä ihan niin, lähettyvillä. Ne näyttää, että niillä on niin, jotakin niin, pusseja tarkastelevat ja niin, jotakin. Onko siinä ketä, joka näyttää vähän jotenkin pomolta? Jotain? On siinä yhdellä sellainen, niin, yhdellä on sellainen, niin, yhdellä niistä on hattu. Se tekee sitä aika auktoriteetin näköisen. Minä menen tämän hattumieliin puhumaan. Mä tämän takana hymyinen ystävällisesti. Selvä. Lauri, sä oot siitä tässä tilanteessa myös. Mm-hmm. Siinä tuo niin sellainen niin kiviseen pukuun pukeutunut kääpiö. Selkeästi tästä ryhmästä erillinen. Ja te ootte siinä niin ollut valmistelemassa, ja kapteeni on katsonut, että nyt pitää olla sitten muonitukset kunnossa, pitää olla lauku kunnossa. Hänellä on pari tyhjät kirjat mukana, että kirjoitetaan logia, pidetään pystyssä ja tarkistellaan raputuomarin, niin ruokavarusteet on kunnossa, kaikki on kunnossa ja hän on jättänyt niitä komennot muille ja sitten paikalle ryhmään rinkiin kävelee yhtäkkiä tällainen kuudes kääpiö. Hänen perässä on hymyilevä undinen. Kyllä, ja tää... Ja undinella on semmoset shortsit ja paksu vyö, ja sit sillä on vaan viitta ja semmoset jotku rannelevyt, eikä mitään yläkropassa muuta. Ja tää niin kapteeni sitten kurtistaa vähän kulmiaan ja on sille puhuu Efereniaan tälle uudelle tulokkaalle, että... Mikä kieli semmonen on? Kukas sinä olet? Mutta sulle se ei varmaan kuulosta ihan vaan niinku kummalliselta. Mikähän olisi niinku joku eteläinen niinku puheet? Joku, niinku... joku Espanja tai Portugali. Joo. Ne vastaava, se kuulostaa ihan sellaiselta. Niin. Vähän si, joo. Tummempana murteena, koska kääpi on niin matalampaa. Matalaa Espanjaa. Kyllä. Mutta no niin... Käännän sen vasarinen sillä lailla, että se iso mötti pää on maata vasten ja niin lepään käteni siihen päälle ja puhun kääpiöksi tai sillä kielellä, mitä kääpiöt siellä mantereella puhuu, että mitä sinä oikein solkkaat? Sitten on, kapteeni on sille vähän sitä nahkahattuansa siinä, niin että kääntyy katsomaan, että teitä kaikkia muita siinä ryhmässä, mitä se oikein sanoo? Ei varmaan kukaan osaa tätä kieltä. Sitten se niin tummaihoinen niin teidän ryhmän niin tämä niin no typerä sanoa tummaihoinen, mutta Stoll katsoo sitten vähän kurtistaa kulmiansa ja sitten rupeaa puhumaan niin undercommonia, joka on sitten sitä mitä ne hiekka aavikolla oleva puhuja. Mutta Mikko, jos sulla ei ole vielä, niin sulla on ilmaiseksi sitten tämä undercommon. Sä ymmärrät tätä hiekkaporukkaa. Sitä mä nimenomaan olen tässä niin kaiketi puhunut. No sitten kyllä ne ymmärtää kaikki. No. No sitten mä en välttämättä kyllä ymmärrä sua. Joo, no. Sitten ne on silleen, että... Niin mitä sä kysykään näiltä? Päästään... Varmaankin nämä vuorikääpiöt puhuvat varmaan kuitenkin samaa kieltä, mutta sillä on jotenkin hassusti murtajan tai jotain. Joo, sulla on se aksentti. Saat päättää, minkälainen aksentti siinä on sitten. No joka tapauksessa mä oon kysynyt siitä, että mä kysyn, että mitä se kapteeni oikein, mitä ihmettä se oikein puhuu? Sinä osaat... puhua kuitenkin tätä
aavikon kieltä, oikein, oikein hyvä. Tietysti minä osaan kyllä kerettiläisten kieltä pitää osata. Olehan sen tämä isä vuoren pyhä ritari. No, odotan, että millainen tota reaktio niillä on, kun mä kerron sen, sen niille. Mä puhun kanssa tätä, sä puhut undercommoniksi, kun sä... Joo, sillä... Joo, vähän jotenkin sillä tota... Aksentilla. Mielenkiintoisesti murtaen. Meidän ryhmässä me on yksi aavikkokääpiö. Mun mielestä on väärin tuomita ketään kerettiläiseksi. Sitten se, tita, Stoll sun vieressä! Se on kerettiläinen! Niistä. Nappaa sen vasaran. Mitä? Sinäkö olet sellainen? Se, hän nappaa kolpakot molempiin käsiin ja... se on vuorikääpiö! Ollaan kiertämään sitä oikealta puolta sen ympäri sen niin. Se rupeaa kiertämään vähän vasemmalta. Se on valtava tynnyri selässään. Te olette niin hämmentyneenä kapteeni sitten... Hei, Stoll! Takaisin riviin siitä! Ei, ja, kuka tämä niinku, henkilö oikein on? Eiköhän ole niinku, sinun maastasi? Selittäkää! Ja kapteeni heuttaa kirjaa, josta havisee lehtiä. Se on ottanut Loki-kirjansa siihen käsin. Sanooko niin vuori paladin? Miten se reagoi se aavikkokerettiläinen? No kyllä se kääntää katseensa niinku kapteenin suuntaan ja on silleen niinku puolustus mahdollisesti alhaalla. Mä otan omaa aseeni siitä eteen ja menen siihen. Tää selkeästi tää joku kääpi yrittää käydä kimppuun tämän ryhmän jäsenen. Mä menen siihen väliin aseen kanssa. Älä yritä mitään typerää siinä. Me tulee tänne taistelemaan, mutta jos hyökkäät, niin minä taistelen kuolemaan. Typerää! Minäkö? Katso nyt häntä! Tuollaiset aina nuo aavikokääpiöt ovat käymässä toistin kimppuun ja... Et ole. Hän on ryhmämme jäsenen. Aavikolla hiekan seassa möyryvät ja siellä... Vuoren varas! Aina tulee viemään meidän naisia! Aina tulee varastamaan meiltä tavaraa! Minä en sinun naisiisi ole koskenut, kukaan niin haluaisi sinä... koskea. Niillähän on hiekkaa joka sinä vaikka nähdä. Sinä luulisit äitienikin, jos saataisi siihen mahdollisuuden. Kurja kerättyä. Mä pysyn siinä välissä ja katon kapteeni, että nyt auktoriteet ja nyt lopetat tämän homman. Joo, kapteeni tulee siihen. Kapteeni tulee. Stoll! Stoll! Nyt! Rannassa käyt pesemässä naamasi ja vähän... Kylmätät hermojasi. Meidän ei sovi lähteä tähän meidän matkalle niin, että sinä saman tien löydät heti ensimmäisen mahdollisen, anteeksi nyt vain, mutta ensimmäisen kerettiläisen, mikä vaan eteen tulee ja heti mene kasvasi kokkien klaanit silmissä. Menepäs nyt siitä ja Stoll sitten päästää pitkän niin, hynkäyksen ja katsoo viimeisen kerran vihaisesti vielä niin vuorikääpiötä ja kävelee sitten rantaa kohti ja kapteeni sitten siihen tulee siihen niin Laurin viereen ja miten toimittu? Eiköhän meidän nyt sitten sinä voit puhua minulle, sinun ei tarvitse Stoolin kanssa ruveta tappelemaan. Mikä nyt on asiasi vuoren mies? Kato vielä sen perään ja äänen päästä, kun se lähti se aavikko otus sinne ja niin rupean selostamaan sitä, mitä minä näen siitä, että isävuoren kyljessä on jonkun näköinen piikki, mikä täytyy poistaa ja sen näyn rohkaa ja semmoinen lähdin matkalle kaukaa idestä maata pitkin tänne näin ja olen etsinyt sitä vuorta, mutta jostain syystä nyt en ole tässä matkalla niin nähnyt mitään vuorta, satutteko te tietämään mistään vuorosta, joka olisi täällä jossain lähellä bla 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 bla. Enpä odottanut näkeväni noita aavikkohirviöitä täällä näin kaukana aavikoista. Kapteeni heittää ja... Kyllä noista... Vai että... Kipua vuoressa. Me olemme menossa erittäin vuoriseen paikkaan, pohjoiseen, mutta... Oletteko? Eteläskin päin on vuoria, kyllä. Ehkä siellä on, etelässä on se, mitä sinä etsit. Jäin nyt katsomaan etelää. Enpä usko. Ei näytä oikein... Näyttää enemmänkin isävuoren jalkopäältä.
siellä ei yleensä ole tikkuja. Mielenkiintoista. En ole kuullut tästä isävuoresta. Tästä voisi... Et ole kuullut isävuoresta? Miten tämä voi olla mahdollista? Kaikkihan tietää, missä kuullaan. Olemme kaukaa. Me perenialaiset olemme kaukaa matkustaneet tänne. Ai. Ole kuulleet isävuoresta. Kuka on isävuoresta? Hänet liitämme kyllä saman heti tietoomme pyhiin kirjoituksiin, että osaamme... Inona, lisää hänet Inona pyhien luetteloon, ja, jotta voimme lausua rukouksen hänen muistopäivänään. Inona tokaisee sieltä taaempaa, että minä voin lisätä hänet, jos tämä kyseinen kääpiö nyt tulee seuraamaan ja haluamme riskeerata sen, että he Stoolin kanssa... aloittavat tappelemaan jossakin vaiheessa. Me ala riskeeraamaan mitään tappelua. Emme ole tulleet tänne taistelemaan, vaan tutkimusmatkalla. Me emme riskeeraa mitään taistelua. Se olisi aivan typerää taistelua. Sitten kapteeni... Mitä jumalainen muuten palvoo ne aavikkokäämiöt? Hetkinen. Mulla on se niitten... Niillä on on... Kaksi jumalaa pääasiassa, mitä ne palvoo. Toinen on sellainen, mitä sä tiedät, niin ne on hyvin pitkät perinteet auringon palvomisesta. Joo. Mutta se on, se on Akhon periaatteessa, mutta nämä kutsuu sitä toisella nimellä. Mä vilkaisen äkkiä, että oliko mulla kirjoittanut tuonne wikihin sen toinen nimi, vai oliko se vaan... No siellä kutsutaan sitä vaan tuolla niiden valtakunnan ensimmäisellä osa-aikea Raujen, suuri Raujen taivaalla. Periaatteessa niissä on kuitenkin tämä Akhon. Ja niiden menoihin on pitkään aika kulunut, niille se on sään koetusten, kestävyyden ja matkaamisen suuri jumala. Ja sieltä palvotaan siihen vähän barbaarisin menoin, että sehän hänen nimissään, kun tehdään niin sellaisia taistelu niin juhlia ja urheilua ja pieniä ruoka- ja esineuhrauksia silloin tällöin. Mutta sitten sinne on tullut sellainen aika suureksi suosiohon noussut veden jumalan palvontakultti, joka on aika lailla ottanut syvälle juurtunut siihen kulttuuriin, että kaikkia rannikoilla palvotahan meren kääpiön jumalaa. Mikä tämän jumalan nimi on? Mä todennäköisesti palvon tätä samaa jumalaa. Se varmaan laitatte sen samaan kategoriaan, eli se vetten herra vai mikä se sulla oli se. Veden valtias ja on ilmojen herra. Joo, eikä se on se. Te kutsutte sitä siellä samalla nimellä, että veden valtias. Näillä on joku oma nimi sille samalle hepulle niin näillä aavikon kääpiöillä, mutta pidätte niinku oman... Se on niin paljon helpompi ja mukavampi kutsua siellä teidän niin siellä omalla nimellänne, eli... Totta kai. Siihen on totuttu ja sitä käytetään. No joka tapauksessa, niin... Minä voin antaa kunniasanani. Onko siellä lähellä jotain kiveä? On siinä rannalla. Hyppään noihin kiven päälle. Seisyön isävuoren osan päällä on kunniasanani, että kunhan hän ei puhu mistään vesikäärmeistä, joita ne palvovat ne kerettiläiset siellä aavikolla, niin minä en ainakaan ota mitään tappelua. Kapteeni, nyökkäät. Mielestäni hänellä on oikeus puhua jumalastaan, jos haluaa, mutta jos hänellä ei ole oikeus loukata ketään omaa jumalastaan. Ei hätää, Stoll rakastaa aurinkoa. Joten... Kaikki me rakastamme aurinkoa, se antaa meille elämän. Joten luultavasti hän ei tule puhumaan mistään ehkä vettenkäärmeistä ainakaan kovin usein. Luotetaan siihen, että tämä kääpiöherranen tässä on kääpiösanansa mittainen mies ja pitää lupauksensa. Minkäs näköinen tämä kääpiö, joka kuitenkin kerettiläiseksi kehtaa puhua muita, niin minkäs näköinen tämä paladiini on? Voitte. Tuossa on se kuva, mä toivon, että on teillä vielä semmoinen, missä on se kissa. Toi mun avatarini. Se avatar on tuo pieni koiran pentu. Joo. No refressatkaapa sivuun, niin se pitäisi muuttaa. Siinä on pitäisi olla kuva tuosta millainen kuva on toi Stalwart Defender tuossa Pathfinder-kirjoissa, niin
Ei, mulla näkyy sun vieläkin tuonne pikkuun. Okei, no tota, mä otan sen linkin tuolta. Mulla näkyy... Snorri Rogarsson. Minkä, tääkö se on tää sun? Joo, se on mun ukkelin nimi. Jos siinä on sellainen koira, niin se on väärin. Partaa. Onko sillä partaa? On sillä. On sillä partaa. Mutta sitä ei näy kauhean paljon, kun se on sillä kivisen panssarin alla. Se on sellainen tota... Mitä? Ne... Pari, kolme, neljä senttiä paksu sen panssari, joka on puolelle kivestä tehty. Puku. Kivipuvussa. Sitten on se itse mittainen tota, niin vasara, missä on se järkyttävän kuuden pää. Ja tota, sitä kääpiöstä itsestä se ei näy paljon mitään, mutta ikään kuin tuo naama. Se tumma nenä varmaan pistää sieltä. Joo, sieltä tulee kyllä. Se kilpeä, ja, kilpeä sillä ei ole, mutta sillä on periaatteessa samalla nevassa, mutta vaan kahden käden. Mulla tässä on sellainen nuorehko kääpiömies haarniskassa ja tuota, tumman siniset silmät ja tällainen puolipitkä sininen parta, jossa on, johon on solmittu tuota, helmiä, näitä, mitä sanon, pikkuhelmiä, joo, valkoisia helmiä koristeltu. Joo, se on oikein äveriään näköinen. Se on, ne on sellaisia halpoja, niitähän merestä saa sellaisia halpoja perushelmiä, niin ne on sellaisia laitettu. Laitettu tämmöisen tutkimusmatkalle, vähän pitää olla edustavampi. Totta. Ja tällainen vaalean ruskea auringossa pahtunut iho. Sotilan näköinen. Alright. Tällainen, tuota, tällainen tapaus. Niin, minä voisin, tota, minä voisin esitellä itseni tässä. Voisin oikeastaan kaikki esitellä itsemme. Minä olen Dolgrun Heragrim, Luunmurskaajien klaanista. Olemme tulleet Eferenian valtakunnasta tutkimusmatkalle. Tässä on tutkimuskuntamme johtaja. Otan kapteenia. Hän voisi esitellä sitten. No sitten kapteeni niitä kättelee, tai on ainakin kätensä. Sitten sanoo. Nämä kättelee takaisin kyllä. Ne on ihan vuorikääpiöitekin keskuudessa käytössä oleva tapa. Olen kapteeni Holger. Snorri Rogarsson. Tai onks mä, että tässä joku esittelykierros käynnissä? Joo, kyllä ne rupee kättelemään toisiansa, eli tää näyttää jotenkin hyvin tutulta. Pystytkö mä päättelemään, että nää on puhunut samaan suuntaan menemistä kuin minullakin on tarkoitus? Ainakin ne on vaihtanut samalle kielelle kaikki, että ne tota... Ja ne... Eikö ne viitto niin jossain kohtaa? Joo, viitto pohjoista kohti jossakin vaiheessa. Mun ei tarvitse vissiin mennä sinne. Joo. Joo. Mä en taju, mitä nää puhuu tarkalleen, mutta mä esittäydyn. The Hieron Taus Maryll. Varmaan kattoo mua ihmeessä, mutta kattokoon. Millä kielellä se... Mä osoitan sormella itseäni ja... Sano oman nimeni ja siinä vaiheessa, kun teet tota, niin, tuo varmaan tajua, mikä tässä hommassa, mä tota, kumarun vähän sen tota, kapteenin puoleen ja kuiska, ymmärrätkö sinä yhtään, mitä nuo puhuvat, nuo isot siniset? Jos tuo Harri nyt puhuu kuitenkin tundrakaa, eli mä puhun sitä tundrakaa. Joo. Niin, tota, mutta eihän sanonut mitään. Mä osaanko sitä oman nimeni vaan, että mä... Niin. Tää niin, että kapteeni kyllä kättelee suokia, esitäytyy kapteeni Olog, ja sitten tää kuiskaa takaisin tuolle niin, että Snorrille, että niin, että puhuvat jotakin orjakieltä. Minä kyllä osaan sitä jonkun verran. Ja no, minäkin, mutta mitä se äsken sanoi, oman nimensä vai mikä se? Nimen. Jaha, joo, mäkin tota, sitten, niin, Snorri Rogarsson. Mukava tavata ihan. Ja sitten me niin, tota, tämän kierroksen lävitte, niin se kokki, jolla on sellainen, tota, siellä on niin, huivi päässä ja niitä huivia ranteessa ja se on vähän tatuoitu ja siellä on niitä palmikoitu toi niin, tota, partaseaksi, että se on sellainen jämerä, ihan niin kuin nuija alaspäin. Se on kunnon pallo siinä leuassa. Ja raputuomari ja puristaa kunnolla oikein kättä ja Käpi on sitten nainen, niin Inonakin esittäytyy ja sitten tämä kapteeni on vain, ja te kaikki tiedätte Stoolin. Kyllä.
sitten niin tota, kapteeni käy katsomaan. Meillä olikin tämä matkan aloittaminen tässä ihan juuri käynnissä. Minä menen puhumaan Stoolin kanssa vähän aikaa ja emmekä me sitten ole lähdössä ja katsoo niin tota, käytyy katsomaan niin tota, tätä Undinea siinä Snorrin takana ja sanoo avistuksen niin tota, kömpelöllä tundrakakiellä, että olemme pian lähdössä. Ja kun Akealainen ei ilmeisesti vastaa mitään. Minä kysyn Inonalta tässä vaiheessa, mitä sinä tiedät näistä suurista sinisistä? Onko, ne on kuitenkin veden kansaa, niin ferenialaiset ehkä saattaisi tietääkin jotain näistä, vai onko ne sellaista ihan kunnon veden alla elävää porukkaa? Inona, mitä sinä tiedät näistä? Toteaa sinulle, että minä tiedän juuri tasan tarkkaan yhtä paljon kuin sinäkin. Olemme kohdanneet nämä nyt ensi kertaa. En ole koskaan aikaisemmin tavannut tämän kaltaisia olentoja, mutta ovat ainakin olleet ystävällisiä toistaiseksi. Ja me ilmeisesti olemme menossa, mitä nyt olen puhunut heidän kanssaan, niin meillä on mahdollisuus mennä puhumaan heidän jonkinlaisen johtajansa kanssa sitten tuolla pohjoisessa. Se olisi tärkeää. Meidän pitäisi saada tietoa näistä kaikista kansoista. Palaamme täältä. Palaamme klaaniemme. Kyllä, kauppasuhteet. Kauppatavaran täytyy virrata. Kaupan täytyy käydä. Meidän täytyisi löytää kristallejakin. Mutta täällä niitä ei nyt vaikuttaisi ainakaan. Olen näkynyt. No käännyn sitten Snorrin puoleen. Mitenkäs? Herra Rogarsson. Niin. Kertokaa minulle isävuoresta. Inona ottaa muistiinpanoja. Inona huokaisee ja ottaa silleen, että se olisi ehkä halunnut välttää tätä ylimääräistä työtaakkaa, mutta ottaa sieltä. Se on nyt kirjuri tässä. Minä olen sotilas ja se on kirjuri. Kyllä. Isävuori. Hän on kaikkialla. Hän pääasiassa manifestoituu tähän maanpinnan päälliseen maailmaan suurina piikkeinä tai muodostamia, jotka tunnetaan myös vuorina. Mutta itse asiassa kaikki ne ovat osa isävuorta. Ja hän tosiaan, toisin kuin jotkut tuulevat, niin hän tosiaan on kaikkialla meidän allemme, vaikka tässä onkin tällaista pehmeämpää maata, niin hän on kuitenkin siellä alla, koska hän on kaikkialla. Koska hänen muistopäivänsä on, koska hänen muistopäivänsä on. Siinä ei ole mitään tiettyä päivää. Se riippuu enemmänkin siitä, että hänen muistopäivinään maa järisee. Aivan. Pitääkö hän se riippuu aivan maa järinestä, koska silloin hän ilmoittaa meille haluavansa jonkunlaisen palvontamenon. Aivan. Mitä tämä käytännössä tarkoittaa? Minkälainen rituaali tässä on? Me murskaamme kiviä ja sitten ripottelemme sen kiven ympäri vuoria. Se on pitkä monipäiväinen operaatio. Kuulostaa. Ymmärrän kaiken, mitä sanoit. Viemme hänen lapsensa hänen luokseen. Kaikki pienimmätkin kivet ovat jollain tavalla liitoksissa isävuoreen. On veli Sora, serkku Hiekka, bla bla bla. Ja sieltä tulee jonkun verran suhteellisen suuri perhekalleria siitä, mitä kaikkia erilaisia kivilajeja, millä tavalla ne on sidoksissa tähän isävuoreen. Katson, että Inona kirjoittaa kaiken tarkasti ylös, koska tämä on vähän niin kuin osa tätä ekspeditioonia. Annetaan sen puhua siitä vuoresta niin kauan kuin meillä on siitä kerrottavaa, ennen kuin alan itse kertomaan omasta jumalastani. Tällään kuitenkin tarkkaavaisesti. Pitäisikö nyt tuosta vetää sitten vielä jonkunnäköisiä juttuja? Mä luulen, että se on vaan eneristä, että mitä kaikkia
Palvon tämmönen, miten suuri isävuori on ja minkä näköisiä, mitä kuuluu tota, noin, isävuoren paladinien tota, noihin tehtäviin. Se pitää tota, noin, kurittaa niitä vääräuskoisia sillä aavikolla ja pitää huolta siitä, että kukaan ei... Tota... Mä pudistelen päätäni tässä kohtaa, kun puhutaan vääräuskoisista, kun emme kuolevaiset oikeasti olla arvollisia sanomaan, että kuka on vääräuskoinen ja kuka ei, mutta... Emmehän me olekaan niin sanoneet, vaan isävuori on niin sanonut. Jumalan luonne, no... Olen vähän sitä mieltä, jätän sanomatta, mutta olen sitä mieltä, että no jumalien... Jumalista nyt. Ja sitten isävuoren paladinien tehtäviin tosiaan kuuluu myös se, että tota noin, varmistaa, että kaikki tota noin, kivestä rakennetut asiat on oikeasti hyväkuntoisia. Se tehdään niin, että siihen tulee paikalle tota noin, yksi tai enemmän riippuen sen teoksen koosta. Isävuoren paladineja lyövät sitä nuijilla ja sitten jos se menee rikki, niin se on hyvä. Jos se menee rikki, niin se on huono. Näin mekin testaamme omat. Testaamme omat kaupunkimme, kun rakennamme ne veden päälle. Niiden täytyy, varsinkin pohjan täytyy olla erittäin kestävää. Se pitää kestää myrskyt ja suuret, mitkä ne on, taifuunit ja sanotaan mikä se hyökyaalto. Hyökyaalto. Kaupungin täytyy kestää. Mekin testaamme hyvin tarkasti. Niin, mutta teitä varmaan kumminkaan rakenneita kivistä. Kyllä me kiveäkin käytämme. Se on me maagista. Käytämme magiaa, käytämme puuta ja käytämme kiveä. Me käytämme kaikkia materiaaleja, mitä me saamme käsimme. Mitään ne heitetä hukkaan. Minun mielestäni puulla ei ole kyllä mitään muuta käytötarkoitusta kuin se, että se voi polttaa. Kivi ei pala yhtään niin hyvin. Mutta puusta ei voi rakentaa laivoja. Puusta voi rakentaa laivoja, kivestä ei voi rakentaa laivoja. Kivi on painava. Ahaa. Jos heität kiveen veteen, se uppoaa. Kivi uppoaa, mutta puu ei uppoa. Se kantaa hyvin. Se riippuu ihan vain siitä, kuinka hyvä on rakentamaan kivestä. Muistan kerran, kun eräs järjestömme ylempi pappi lähti matkalle rakentaakseen kivisen laivan. Näyttääkseen teidänlaisillenne, että kyllä siitäkin pystyy sellaisen tekemään. Minä nyt en ole meren kanssa ollut tekemisissä kauhean paljon, mutta... Minäpä heitän knowledge engineering, että ei kyllä se... Tai mä heitän knowledge engineering, onko tämä mitenkään mahdollista kivestä rakentaa? Laivaa. Selvä. Pallaa tulla. Kun mä löydän sen, mulla on löydän sen engineering, se on tuossa. Tuossa on se tuolla. 12, en mä hirveän tarkasti varmaan osaa analysoida. No, sä osaat analysoida sen verran, että niin tota, tähän saa sen pienen niin tota, betoni veneen pystyy tekemään, että sitä on kokeiltu kyllä, mutta saa sitä isoa venettä, niin se on aika silleen... Pitäisi olla aika kevyttä ja huokosta, ja se on taas sitten heikkoa laadulta sitten semmoinen kevy. Olen sitä mieltä, että se on kyllä sulamahdottomuus nykyisillä kivilajeilla. Ehkä jos on tarpeeksi kevyttä ja kestävää, niin ehkä sitten. Mutta toivottavasti sitten... Sinä ei tiedäkään, mitä kaikkia mielenkiintoista löytyy isävuoren sisuksista. Eikäpä teemme tutkimusmatkan sinne ja otamme selvää sieltä. Minä olen aivan samaa mieltä, että teidän pitäisi todellakin tehdä tutkimusmatkan isävuoren sisällä. Mutta tällä matkalla ehkä löydämmekin sen yhden paikan, minne minä olen mennyt. Silloin teillä kannattaisi tulla sinne sisälle tutkimaan niitä isävuoren sisällä olevia mahtavia onkaloita ja niitä timantteja, sitä kultaa ja sitä kaikkia mahtavuutta, mitä se löytyy. Timantteja? Löytyykö isävuoresta kristalleja? Kultaa, Inounkin sanoo sieltä taustalta. Kyllä, no tietysti sieltä löytyy. Miksi ei löytyisi? Nehän ovat isävuoren silmäteriä. Löytyykö, minkälaisia kristalleja löytyy? Mä kuulostaa erittäin kiinnostavalta, kun on kristalleja. Onko niissä voimaa? Ovatko ne maagisia? Minkälaisia kristalleja? Sitten Iron kuiskaa sulle korvaan, että jos tämän tyypin puhetta niin, että uskoo, niin ihan varmana sanoo, että kyllä. Sitten me tulemme erittäin mielellämme isävuoreen. Sitten Inoun facepalmaa sun takana. Se riippuu ihan siitä, mihin te haluatte niitä käyttää. Me käytämme energianlähteinä niitä. Energianlähteinä. Pystymme liikuttamaan laivoja niillä. Me lataamme ne aurinkoenergialla. Jätämme ne aurinkoon ja ne lataavat auringon voimaa. Ja käytämme niitä moniin tarkoituksiin sekä pieniä kristalleja. Ja sitten jättimäisen suuria.
Yritätkö sinä nyt väittää minulle, että sinä yhdistät isä vuoren voiman ja sen aurinko-otuksen voiman jollain tavalla? Kyllä, ne ovat. Sitten tulee mahtavaa voimaa. Mahtava voiman lähde. Kuulostaa hieman kerettiläisyydeltä minun korvaani, mutta... Mitä kerettiläistä siinä on? Ehkä jos te voitte näyttää minulle, että tämä todellakin toimii tällainen systeemi, niin ehkä tästä... No, meillä on laivassa noita kristalleja. Joka tapauksessa. Voi, niin tuossa puuhökötyksessä. Kyllä, meidän laivastamme löytyy voimakristalli. Voin näyttää sen, jos et usko. Niin. Mennäänpäs katsomaan. Se aika kun te käytte katsomassa laivasta. Sitä, niin mä kävähdän laittamassa grillin päälle. Joo, mä käyn hakemassa kahvia. Mutta voitte kyllä jatkaa mun pohjassa hypötystä, mutta sitten kun mä tulen takaisin, niin jatketaan seuraavaan paikkaan. No, mä nyt sitten lähdetään sinne laivaan ja siellä on sellainen, mä otan sellaisen pienen kämmenen kokoisen kristallin sieltä ruumasta ja se on sellainen aluksi se on tällainen väritön aika hiomattoman näköinen vielä, läpikuultava. Sitten vien sen auringonvaloon ja katsopa, kuinka auringonvalo yhdistettyä tähän kristalliin vaikuttaa. Ja se aurinko se alkaa lämpenemään se kivi siinä auringonvalossa. Ei mitenkään nopeasti, mutta siinä on selkeästi havaittavissa, että se muuttuu lämpimämmäksi ja se lämpenee koko ajan. Se ei pysy samassa lämpötilassa, vaan selkeästi lataa sitä energiaa itsensä. Tällaisella kivellä pystyy pitämään aluksen toiminta kunnossa, liikuttamaan tällaista laivaa, jos ilma on tuulinen. Ilma ei ole tuulinen. Sillä pystyy myös liikuttamaan vedenalaisia laivoja. Oletteko te saaneet jo tappelun aikaiseksi täällä? Ei ne ollut kiltisti. Paus. Mä jo odotin, että siellä olisi nyt joku villi tilanne käsissä, mutta... Mutta sitä se teettää, kun sivistyneesti kääpiöt, vaikka ne on vähän tuollaisia. Mm.
vaatii itse roll 20, vaikka siellä. Siellä yritetään kiltissä säätää. Onko kaikki paikalla? Juu, paikalla. Joo, hyvä, hyvä, hyvä. Paikalla, mulla on kohta ruoka, mutta joo. Juu, ei se mitään. Se mitään. Itsekin joudun pikkasen tässä pyörimähän, mutta päästään tähän niinku matkan tekemiseen, niin päästään tähän matkan tekemiseen makuuhun tosiaan, niin mä laskeskelin tässä, että teillä kestää 37,5 päivää matkata takaisin Bretonian ammoisille lakeuksille, koska se on. Siinähän on matkaa. Siinä on mukavasti kyllä reissua tehdä. Siinä tutustuu mukavasti näihin uusiin kulttuureihin. Joten teillä on tässä niin, saatte huomata, että matkakumppanina tosiaan on kaksi niitä undinea. Toinen oikeastaan teidän lähinnä pääasiallinen ensimmäisenä kulkeva. Ystävänne. Hän kulkee siis etulinjassa johdattaa teitä, koska hän oman puheittensa mukaan on vähemmän kokenut ja hän osaa puhua oikeastaan vaan niinku näiden undineiden omaa kieltä ja tundrakaa. Nyt mä näen muuten tuon Snorrin kuvan. Hieno. Noin. Sitten tämä toinen on tämän puolituinen nimeltä Fred ja hän kulkee samoin ensimmäisenä lähinnä. Se on sellainen mikä näköinen olisi mahdollisimman geneerinen puolituinen? No eikö ne kaikki ole aika geneerisiä, kun miettii. Kiharat, hiukset, vaalea iho. Joo, vihreä viitta ja ruskeat vaatteet. Kyllä. Ja laitetaan nyt yksi erikoisuus. Sillä on pitkä sulka niin oikean korvan takana. Siinä on sen trademarkki. No niin, hyvä. Elikkä teillä on ryhmässä nyt nämä kaksi, sitten nämä tämä retkikunta. Sitten teillä on mukana vielä tällainen yksi kummallinen puolituinen, joka kulkee koiran selässä. Uff. Koiran selässä? Kyllä, se on hyvin mielenkiintoisen näköinen puolituinen. Ja mä en nyt tiedä, mikä rotuinen se koira on. En. Hetkonen, oliks bretoniaanit, niin onko ne koira vai susiratsastajia? Ne on susiratsastajia, okay, siis tämä militia ainakin, joo. Mutta niillä on siellä on myös haltijakoiria. Tämä on nimenomaan niinku vahinko, eli tässä on semmoinen puhdasverinen toi ratsususi, niin päässyt kuksimaan toi peruskoiraa, niin tässä on niinku jälkeläinen ja sen vahingon tulos. Tämmöisellä tämä Denston ratsasta. Eli semmoinen sudehtavan näköinen koira. Kyllä. Puoli koira. Käytännössä vähän niin kuin susi. Suden näköinen koira. Mutta mutta perus bretoniaa niin ei kelpaisi. Kelpuuttaisi tätä sotaratsuksi missään nimessä. Joo, liian arvokas. Ulkonäön takia. Niin, kyllä. Oot halvemmalla saanut. Joo. Kuinka monen mukana olijan kanssa mä pystyn puhumaan muuten kuin viittomalla ja sönköttämällä, kun sehän on kapteeni? Sä pystyt puhumaan itseäsi ihan kaikkien kanssa, koska kaikki osaa niitä tundrakaa, eli orjuuttajien kieltä. Okay. Myös eferonialaisista. Eferonialaisista myös niin kuin kaikki on, jos sullakin löytyy se kieli, niin kaikki on treenannut sen, koska ne on puhunut niiden matkustajahopittien kanssa ja oppinut niiltä sen. Niin. Te olette vähän niin kuin valmistautunut, että teidän tavoite on ollut yrittää päästä tänne, joten te olette ennalta ja harjoitellut tämän yleisimmän kielen, mitä nämä puhutaan. Okay, no sitten mulla on niin Eperen ja Sundraka ja niin kielinä ja Underkommoni. Joo. Olisiko se silleen, että ei tarvi käännellä hirveästi. Joo. Helpompaa kommunikoida, kaikki osaa jotakin samaa kieltä. Kyllä. No niin, hyvä sitten. On hyvä. Mä kysyn tästä sotaratsusta. Siinähän on varsin mielenkiintoinen ratsu sinulla. Kysyn tältä Freddy. Oliko se Freddy, jolla oli se? Ei ollut Freddy. Ei. Toinen puolituinen oli. Denstonilla. Tämä ei ole esittäytynyt edes sulle missään vaiheessa. No, siinä on esittäytynyt. Esitän. Mä käteeni siinä. Mä katson ensin. Dolgrun Herakrim.
Lumurskajen klaanin jäsen. Eferenian kaupungin kansalainen. Mä käännän katseeni siitä ja tuijotan. Tosiaan mä näen semmoisen vähän romuluisen kääpiön vai? Sä näet sellaisen nuorehkon tummaihoisen kääpiön, tummansiniset silmät ja hiukset ja parta on myös tummansiniset ja parassa on muutamia helmiä. Se on kyllä ihan kohtuullisen hyvin huollettu parta. Sotilas kääpiö. No, Denston ohjastaa vähän koiraansa siihen lähemmäs ja ojentaa kädensä. Denston, yrttimestari. Haluaisiko tutustua Denston? Kuin myös. Sinullahan on siinä komea ratsu. Katselen tätä ratsuansa siinä. Onko se? Sinä olet varmasti sillä taistellut useissa taisteluissa ja se on kantanut sinua hyvin. No, hyvin tämä koiruus on minua kantanut, mutta taistelusta ei voi kovinkaan pysyä. Sain tämän koiran nimenomaan joskin sotilastaustaisesta ryhmästä, mutta myöskin tähän koiraan tyytymättömästä ryhmästä. Tämä on nimenomaan taistelukelpaamaton koira ja sen takia tämä minulle myytiin. Olin tähän aikaan... Siis se on taistelukelpaamaton. Onko se vammautunut? Ei, vaan sillä on suunnaton pelko tulta ja kovia ääniä kohtaan. Se pitää vain ehdollistaa pois siitä. No, pitää ehdollistaa pois. No, minulla kävi tämä mielessä, mutta totesin, että loppujen lopuksi, koska minulla saattaa joskus olla räjähteitä satularepussa mukana, niin tulenlähteistä pois pysyminen saattaa olla vaan bonus tämän koiran luonteessa. Se kannattaa kouluttaa. Jos se taistelu tulee, niin jos se panikoi, niin sinä olet heikoissa asemissa. Jokainen sotilas tämän tietää. Heitä profession metsäalan kertomaan vähän, että miten tämmöisen voisi kouluttaa. Pystynkö mä heittämään sen profession soldier? Meneekö se siihen, että mä kerron, miten tämmöisiä eläimiä pystyisi kouluttaa sotatarkoitukseen? Vai onko se handle animali? Handle animal pääasiassa, mutta siis mitä oli toinen, mitä sä haluaisit kokeilla? Siis ei, kun mä vaan niin kerron, että miten tuommoista voisi kouluttaa. Voinko ehdollistaa pois tuommoiset pelkotilat siitä. Se on huono sotaratsi, jos siinä on tuommoisia pelkoja. Oho, 20. Ehkä jonkin verran tästä harrastanut. Tämä on kertomaan, että se pitää, näin se pitää kouluttaa. Aivan. Ehkä olet kuitenkin arvon herra hieman väärällä kannalla sen suhteen, mihin tätä koiraa käytetään. Jos me joudumme minkään vaaran kohteeksi, niin koiraa varmasti säikyttää monet sellaiset henkilöt, joiden kanssa, ei kun tahot, joiden kanssa ei voi neuvotella. Ja niiden kanssa, joiden sinunkin voi neuvotella, niin varmasti tällaisen koiraratsastajan näkeminen ilahduttaa heitä suuresti. Miksi enää taistelisivat meitä vastaan? Ei yksi koira pelota. Eferenialaiset taistelevat kyllä tuollaisia. Kyllä minä pelkäisin tuota koiraa. Minähän tuolla kävisi minun kimppuun ja mä löysin aseellani sen kallon murskaksi. Ja silloin sekä koira että ratsastaja olisivat heti alta vastaan. Kyllä se pitää kouluttaa niin, että se on pelkäämätön. Ja jos taistelu tulee, niin se hyppää kohteen päälle ja saattaa tämän kaaukseen. En tiedä, onko tuollaisilla koiralla viisautta määritellä sitä, kuka on vihollinen ja kuka on ystävä. Ehkä se olisi parasta olla vain ystävä kaikille. Se on ratsastajan velvollisuus komentaa se hyökkäämään vihollisen kimppu ja pitää eroilla ystävistä. Niin me ollaan nyt kuitenkin matkalla. Joo, matkalla kaikki. Ihan perussotilaan tietoa. Niin minä olen mielestäni taas sitä mieltä, että ratsut noin yleensäkin eivät ole mikään hyvä ajatus. Jos ratsastaa, niin ei ole yhteydessä isämaahan, ja se on huono. Kyllä monille kehittyy monenlaisia vaivoja siitä, että olet kuule omilla jaloillaan. Aivan samaa mieltä. Josta toipuisi vaan kävelemällä omilla jaloillaan. Juurikin näin. Se pääsee siitä, että kun on yhteydessä isävuoreen, niin hänen parantavat energiansa saavat vaikuttaa jalkapohjien kautta.
Yksi asia, joka sinun täytyy jakaa, on, että ei kannata pitää liiallista vaatetusta. Anta auringon helliä ihoa ja nesteen laskeutua sille. Se on itse luonnon eliksiiri. Tuo on jo suhteellisen kerettiläinen ajatus, mutta ehkäpä siinäkin voi olla joku pieni järjen hiven. Kyllä, kyllä. Ainakin naamalle se tekee hyvää. Neste ja aurinko ovat, mikä pitää everenialaisetkin elossa. Me kasvatamme siellä. Verilevät kasvavat vedessä ja elävät auringosta ja lannoitteista me saamme, kasvatamme niissä kasveja. Ja juuri näin. Aurinko ja vesi pitävät meidät elossa. Ilman herra ja veden valtiossa. Nostan käteeni kohti aurinkoa. Sinä loista siellä. Sinä pidät. Minäkin paistattelen hieman auringossa, jos aurinko sattuu paistamaan. Kyllä se paistaa. Se on okei. Ne matkaa, mä vinkkaan niille semmoinen yleisesti, että jos ne sattuvat näkemään kenenkään olevan avun tarpeessa, niin vinkkaavat mulle. Ja lisäksi jos mä näen, että kellään on mitään, niin kuin, että kukaan hieroo niskojaan tai jotain semmoista, niin mä menen saman tien hieromaan niitä. Ja jos ollaan pysähtyneet jonnekin. Selvä. Tässä on kuitenkin kuukausi. Tiedetäänkö siis... Siis onko tämä niin me hahmojenkin tieto, että meillä menee noin kuukausi tässä matkassa? Kyllä, teille paljastaa tämä niin, tieto. No siinä tapauksessa minä sanoin, että nyt kun me kerran matkaamme tässä suurena joukkona, niin meidän pitäisi tutustua toisimme hyvin. Että kertokaahan sitten kaikki teidän henkilökohtaiset tarinat ja sitten myös teidän rotunne ja jumalienne tarinat, niin tulemme hyvin toimeen tässä kuukauden aikana. Meilläkin on paljon kerrottavaa everenialaisista. Paljon kerrottavaa meidän pitäisi olla kauppasuhteet ja tutkimusaineistoa, kun menemme takaisin pääkaupunkiin ja saamme kunniaa siellä, saamme ylennyksen. Se on kapteenikin siellä, tähän tietenkin. Kapteeni tietenkin komentajana saa tästä varmasti nimensä historiaa, mutta varmasti kaikki muutkin saamme tästä suuresta kunniasta. Kapteeni on siinä, niin marssii ensimmäisenä. Mihinä kohtaa te marssitte ylipäätänsä tässä niin kuin ryhmittymässä? Mikä tämä ryhmittymä on? Riippuu siitä, että kuuleeko kapteeni tai kuinka hyvin se voi kuulla niin kuin nämä teidän höpötykset. Ensimmäisenä teidän menee se niin, teidän undine samoja siellä ykkösenä, joten... Kas hänen nimensä on? Onko häntä esitelty? Hän esittäytyy, että hän on Diokles. Kuka? Diones? Diokles. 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 Englanniksi. Englantaista lausuttuna. Niin, noin. Siellä on toi... Hän menee ensimmäisenä jonkun silleen armeijatyyliin, niin armeijatyyli joku muutama metri siinä edempänä ja sitten kaikki muut. Menisikö sitten? Joo, mä oon varmaan siinä heti perässä. Mä vaan aina palun tuonne taakse, jos siellä puhutaan mitään mielenkiintoista. Joo. Sitten varmaan saattaisi olla toi koiraan ratsastaja vai haluaako Eero olla kakkosena? Toi. Joo. Joo. Sitten kääpiö kasa tulee seuraavana. Varmaan laitetaan kuitenkin tämä Snorri liikkumaan ykkösenä ja Stool on viimeisenä. Ehkä se on parempi pitää ne riitapukarit siinä. Kyllä. Erossa toisistaan, että joo, tehdään tällä tavalla ja pidetään siinä, minä sanoin sen sotilaana, että sitten mikä se oli armeijassa se tähystys, se oli eteen taakse oikealle ylös ja eteen oikealle vasemmalle ilmaa ja taakse. Joku tämmönen tähystysjärjestys, että kaikki pidetään se näkö tuolta kenttä laajana. Kaikki tähystävät yhteen suuntaan. Entäs kuka katsoo maahan? Maasta harvemmin tulee ongelmia. Ai huomaa, että sinä ei tule vuorilta. Koskaan ei tiedä, koska kuka hyökkää sieltä vuoriksi. Totta. On kyllä totta. Joku voi katsoa maahankin.
Minä voin hoitaa sen. Ehkä sinä voit katsoa maahan, kun sinulla on kokemusta. Se on no hyvä. Kyllä, juurikin näin. Taisi katsoa maahan, tähystää maahan. Tota, mä kävän laittamassa lihat tuonne grilliin. Pieni breikki. Perpe. Sieltä tulee toi... Mikäs se on se? Mikäs bullet. Oletus on se maa? Bullet, niin. Bullettiko tulee sieltä? Esimerkiksi. Se on kyllä aika hirveä. Se, niin kuin se, kai siinä oikeasti se sen tota, kaivuun nopeus, kun sehän ei ole mikään... Kaivuun nopeus muutenkaan kenelläkään ole yleensä mikään kauhean eeppinen. Se on joku niin kuin 40 fiittiä tai jotain tämmöistä. Tai se on niin kuin aika eeppinen kaivuun nopeus, mutta niin kuin muuten se ei ole mikään hirveä nopeus. Mutta sittenhän se just vetää jotain. Siellä oli joku kauhean autokräpi, kun se hyökkäisi. Niin on, juu, ja sitten se lyö jotain ihan naurettavaa damakenna kynsillä. Ja sitten on joku itse supermulti-attack-juttu, muistaakseni, että se lyö jotain 7 kertaa ja puree ja kaikkea muuta. Ja vie sitten maan alle ja kaikkea muuta kakkaa. Kamala hirviä. Mä muistin, se oli varmaan se Monster-manuaalissa, voisi melkein vilkaista tästä, missä se oli, koska se oli kans oli aika ikävä. Sitten eikö niillä ollut jossain, että niillä on se Earthglidekin, että ne pystyy vaan niinku, ne tarvii kaivautua, vaan ne pystyy menemään sinne, niinku sulautuu siihen maahan. Joo, ne vaan niinku liukuu. Se on niinku joku element, niin se on niinku joku maa-elementaali, se vaan menee sinne. Katsotaan. Monster-manuaali ykkösessä on 38. Löytyy ihan netistä, mitä sillä on? Initiative plus 7, Tremorsen se 20. Sillä on burrow speedi. No 20 fiittiä vaan, silleen 40 fiittiä liikkuu normisti burrow speedi 20. Sen baitti on attack rolli plus 13, 2d8 plus 9, niin 19 kautta 20, niin krittaa, se on 20. 2D6 plus 6. Savage Bite, niin se saa 1,5-kertaiset strenat puremiseen. Onko ne Pathfinderista vai DD:stä? Pathfinderin nimenomaan. Bullette. Sitten se pystyy pomppaamaan sitä, niin kuin, tiedätkö, kun hae menee veden alla ja hyppää ylös. Joo, se on sillä lailla. Dashi siinä, joo. Joo. Otetaan DC20 Acrobatic Checkin. Ja... Joo, niin sitten jos se tekee ton hyökkäyksen DC20 akrobatissakin, niin sitten saa yhden 4 kertaa kynsillä. Se ui maan alta hyppää ja prrrr, repii kappaleeksi. Ja ui taas maan alle. Joo. Kiva opus. On tää kyllä aika. Hyvä tää DD4-edikassa tää kuvaa tästä bulletista, kun täällä on joku paimenpoika täällä täydellä hangolla ja täältä bulletti hyppää se eteen. Tumma poika on tossa maassa, se sieltä se tulee, ei. Tappaa. Ja niin kuin kaikissa fantasiutuissa aina oikein, kaikki tommoset mielenkiintoisimmat hirviöt, että se aina joku velho tehty joku kokee jostain. Hei, mitä jos vaikka yhdistäisin nämä? Mitäkö sinä mä tässä tulla? No niin, mitäkö mä tullut? Sitten se on päässyt vapaaksi ja sitten se vaan levisi. Nyt on kaikkialla. Mm. Noin. Niin kuin velhot on niin kuin semmoinen juttu, että ne pitäisi laittaa kaikki jonnekin vankilaan tai jotain ihan vaan sen takia. Kuten Jukaan tässä pelissä, niin velhot oli laitettu saarelle. Regiassa, koska velhot ne vaan räjäyttelee paikkoja ja tekee just kaikkia ihme kokeita. Eikös jonkun Pathfinderissa Owlbearit ollut seloreissa? Joo, Owlbearit ja Umbrehulkit on, Bulletet on. On velhot, fucking velhot, ettäis kieltään lailla. Niin, tossa, mä en tiedä, onko sä Braidoriin koskaan tutustunut, niin siinä on semmosia nelimetrisiä nelikätisiä gorillahirviöitä, niin ne on kanssa noitten Eikö niille ole sinne, niille ei ole enempää käsiä, mutta on kumminkin semmoisia nelimetrisiä jättiläisapinoita, mitkä syö lihaa, niin vuoristo on täynnä niitä, niin ne on kanssa velhojen tekeleitä sillä lailla, että ne, tai joku velho teki ihan tarkoituksella mettästämään ihmisiä sillä lailla, että
vittu tuu tänne mun vuorelleni ja teemme tämmösiä hirviöitä, jotka syö teille, mistä tuu tänne. Ja velho on kuullut aikaa sitten, mutta ne apinat vieläkin tappaa kaikki. Apinat lisääntyy ja tappaa kaikki. Joo, se on. Ja semmosia ihme miksaajia. Tekisivät edes jotakin hauskoja juttuja, niin kuin minun hahmo tuossa Harri Hämärässä. Se nyt tekee kaikenlaisia, aikoo tehdä kaikenlaisia huumausaineita ja pistää, ampua niitä raketilla taivaassa ja pistää. Ja tehdä tämmöistä mukavaa oloa. Tekisivät edes sellaisia juttuja, että kaikenlaisia hauskaa, mutta nyt velhottaan tekee tämmöisiä tappokoneita. Tekisivät edes jotakin... Kauhean väkivaltaisia velhot. Kauhean väkivaltaisia juttuja. Miksi ei tehdä semmoisia mukavia kentaureja juoksemaan metsää ja poimimaan sieniä tai jotakin, auttamaan bomboja. Smurfeja. Niin, semmoisia smurfeja tekisi sinne, niin... No, toisaalta tonttuja siellä on, niin tontut on kyllä jo vähän smurfeja, että ne härpää vaan omia juttuja siellä ja semmoiset jahtaa niitä. Tai yksi ihminen jahtaa niitä. Taas täällä. Se on taas tää grillin huolehtiminen vähän tällaista. Joo, sanotaan se on. Pitää käydä vähän ajan päästä kääntämässä ne, mutta. Teidän opetetaanhan turvallista niin tää rutiinia heti ensimmäisestä illasta lähtien. Fred, tälle suuren ultinen luokse, hieron, ja ojentaa sulle kenttälapion ja sanoo, kaivaa itselle siihen mukavan tuntuinen potero, joka voi mukavasti peittää oksilla, niin ei lepakottuu yöllä puremaan. Mitä? Ja sitten kääntyy toteamaan muille saman jutun ääneen, että saatte sitten hänen jälkeensä ottaa tämän kenttälapion ja kaivaa itselleen sopiva potero. Toisin varmaan pois. Työkaluja ihan omasta takaa etkaisin, että ei olla lähdetty ilman työkaluja. Mitä? Eiköhän meidän pitää alkaa joka yö kaivaa jotain poteroa? Kyllä se on kuulostaa erittäin järkevältä. Sitä kääntyy katsomaan herra Hieron. Se on oman turvallisuutenne puolesta parasta, jos te kaivatte poteron joka yö. Ne lepakot ovat isoja, ne voivat purra. En suositteisi jäämään taivasalle. Pyh, sitä kivestä kiinni ei ole näyttänyt mitenkään erikoiselta, mutta mä vedän semmoisen naamio-osuuden tuohon naaman eteen. Tum! Ja menen vaan niin vähän kyykkyyn, niin se on se, periaatteessa kivi tää koukko. Minun ei mitkään lepakot tehoa. Nää käyvät ennemmin etsimässä jotain painaumaa maassa. No. Mutta minä voin kyllä auttaa kaivamisessa, jos teille pitää ajaa vaan koppi. Minä olen hyvä kaivamaan juttuja. Minä sanoisin tässä, että me kaikki katson näitä meidän eternialaiset. Me eternialaiset kyllä otamme neuvosta vaariin, jos kokeneempi meille sanoo, että miten pitää tehdä. Me kaivamme yhden yhteisen ison ja kuopan ja menemme siihen. Joo, ne aloittaa kaivamisoperaatiot. Mutta tähän maahan samalla, minkälaista maata tämä on? Tämä on kaivamaa. Aikamoista juurakkoa, että siinä on mukava kerros kyllä juuria vastassa, kun tänne mettä rupeaa kaivamaan kuoppaa. Että. No onko kirveellä vaan siitä poikki ja kareella palasiksi. Ja se taipuu. Kääpiö jaksaa. Marssimisen jälkeenkin kyllä kääpiön pitää jaksaa. Joo, slow and steady. Slow and steady kääpiö. Soturin täytyy jaksaa tämmöset. Perusjuttu. Autan noita kaivelemaan niitä kuoppia ja... No, mä nyt juuri en katko, kun mulla ei ole muuta kuin vasara. Ja mä selitän siitä, miten lepakoista mulle muutenkaan on mitään hätää ollut. Minun verenihän on kiveä. Ja kiveä? Olisiko tuo totta? Pystytkö todentamaan tuon väitteesi? Onko teillä jotain terävää? Mä ojennan mun tikaarin, mutta todennäköisesti on soturin asialla on ne tikaarit on tuossa. Todista väitteesi. Koputtelemaan
käsipanssareita ja sitten tota, no, jossain vaiheessa kääntelen sen irti sen käsiosan lönnitteen tota, no, niin, puukolla tota, no, niin, käteen, sillä siihen tulee haava. Ja tota, sitten pyyhin sitä pois, sillä lailla sitä jää niin kuin ohuesti, ja sitten siitä näyttää, tota no, niin, en tiedä, miltäköhän kivinen veri oikeasti näyttää. Se on varmaan sellaista harmaata. Tota, se on vielä kokonaan kiveä, mutta tota, siis se on sellainen, niin kuin, että tota, mä oon periaatteessa 25% todennäköisesti immuuni critical hitelle, ja mä stabiloisun tosi nopeasti, kun se kuivuu, joo, se kuivuu periaatteessa tosi nopeasti semmoisessa niin kuin, vähän niin kuin joskun näköiseksi tota, sekoitat niin kuin hienoa hiekkaa ja vettä niin semmoiseksi tahnaksi tosi nopeasti ja sitten otan siitä niin ja tein sitä pallon. Tai liejua tai sellaista. Niin, niin otan sitä, tein sitä pallon ja tällaista se ihme. On. Ihmeellistä, saanko katsoa? Inonakin on ihmeellisesti siinä. Inona, muistiin tämä. Tämä täytyy ehdottomasti mainita, tämä on ihmeellistä. Kivikääpiö, Tällaisista. Siis, jos sinä haavoitut taistelussa, niin sinähän et voida kuiviin mitenkään. Niin. Laitan sen tota, kivihomman takaisin siihen, niin, ja no niin, laita kävetäpä sitten kuoppa. Tota, mä otan pikku muruusia siitä pallosta ennen kuin mä annan sitä takaisin ja ihmiselle, että kuiskaa, että tällaista, jos osaisimme valmistaa juoma, joka aiheuttaisi tällaista. Tajuatko, minkälainen etulyöntiasema me saisimme taistelussa liskomiehiä vastaan? Nyökkä, Inon nyökkäsin. Pussin tämä ehdottomasti, tämä pitää analysoida talteen. Mikäs se on se, mitään on, mikä tutkimustodistus hänestä on, mikä se on, keräkasveja tai tällaista, niin semmoiseen katalogiaan. Pussin vaan. Sellainen keräilykokoelma. Niin kokoelma, joo. Sellaiseen vaan, että pistän sen sinne analysoitavaksi. Ja sitten jatketaan sitä toteron kaivuuta. Kyllä. Hobittiakaan ei vähempää voisi kiinnostaa joutua toi lepakon ruuaksi yöllä. Ja siellä sivummalla saattaakin nähdä, miten siellä koira kaivaa johonkin puujuureen, niin koloa juurelle. Koira onneksi kun hyvin nopea kaivoja. Hetkinen, mua puhelin soi, mä käyn käytämään sinne lihattua grillille, eikä PRP. Mun täytyykin nyt rollata koiran nimi, mulla ei ole koiralle nimeä. Mä pistän toi vanha brittiläisien nimien nimigeneraattori päälle. Onko? Okay. Douglas. Hugh Douglas. Eikin ole periaatteessa tällä tota noin niin tällä paladini arkkityypillä niin tällä on tosiaan build in se tota fortificate panssari oli että tota että kolmoslevelistä eteenpäin, niin tää tosiaan 25% chanceilla ignorettaa critical hitit ja precision damagen. Sitten se toimiko se bleediäkin vastaan? No sitten niin tota, se tosiaan tää saa paladin levelin noihin tota, stability checkeihin negative hit pointeilla. Se on kolmoslevelistä 9 levelillä, tää saa 50% immunityn niihin critical hitteihin ja precision damagen, niin tää on immuuni kivettymiselle. 15 levelillä tämä on 75% immuuni tolle, tota, critical hitille ja damagelle, ja sitten se on kokonaan immuuni bleedille ja blood drainille. Nyt se on periaatteessa vaan niin kuin nopeasti tota, kuivuu se veri, mutta sitten se tulee ihan semmoiseksi, että se tulee niin kuin jotain semmoista mössyä pihalle, jolla ei ole niin kuin mitään oikeaa funktiota. Sitten tota, joo, okay. Jos semmoista pystyy kävelemään seinistä sisään ja jotain tuommoista. Niin silloin niin Earthglide, että pystyy kävelemään. Niin, se, no ainakin tämä pystyy, jossain, no en mä tiedä pystyykö tämä kävelemään, mutta tämä pystyy lyömään siis sillä lailla, että aseet menee kaikista. Jos sillä on joku vaikka teräksetetty panssari, niin sitten ase menee vaan suoraan sisään siitä, kun se on niin kuin osa maata, se panssari. Lävitte suoraan. Okay. Ja tota, sitä on defensivesta sentään saa, mikä on niin kuin Stalwart Defender. Se pysyy paikallaan, vähän niin kuin barbaarin rage, mutta pitää pysyä paikallaansa ja tota, saa enemmän jotain defensi-juttuja. Sitten pystyy channelöimään energiaa
elemental channel earth eikä mitään niinku positive energy channelia. Joo. Te ei osaa taikoa ollenkaan, mutta tässä on summonattua sitten itsellensä maa-elementaali jossain vaiheessa. Tämä on tuommoinen. Joo. Kuulostaa enemmän maahiselta kuin kääpiöltä, tällainen miettii näitä juttuja, että niin jollain maahisella voisi olla tuollaisia paljon, mutta joo, mielenkiintoista. Niin, sitten muuttuu. Sitten tämä on tosiaan, tämä saa natural armoria, kun tämä on niin kova, ja sitten tota, damage reduktionia, kun tämä on niin kuin, vähän niin kiveä tämä komies. Joo. Stone Lord. Kääpiöiden paladin arkkityyppi Pathfinderissa. Joo, katsotaanpa minkälaisen minä saan tästä tehtyä, kun hahmo on luotu. Skill rankit on laitettu ja mobiilityt. Nyt pitäisi vielä valita feedit ja kaikki jumalattomat jutut. Helvetisti juttuja. No onneksi on vain neloslevelillä, niin ei ole paha. Se on hyvä, kun tässä laitetaan vielä 15, niin sitä fiittien määrää. Oh, nyt kun muutetaan toi DD back Pathfinderi, niin siinä tuli taas, että no niin, otetaanpa fiitit ja otetaanpa kaikki uusiksi. Kyllä, kaikki uusiksi. Aina kaikki uusiksi. Mutta ei se haittaa, mutta spellien preppaaminen mä en tykkää yhtään Pathfinderissa. Joutuu druidillakin, lunarillakin joutuu nyt preppailemaan spellejä. Ja ne ei ole koskaan oikea. No aina väärät. Aina on väärät spellit valikkaan. Pitäisi se alkaa pelaa sorkulla tai fighterilla. Niin sitten onkin, että sen takia pitäisikin yrittää ottaa sellainen niin se yleishyödyllisiä juttuja enemmän. No, niinhän se pitäisi, mutta sitten kun ne yleishyödylliset jutut on käytetty, niin sulla on vain semmosia väärin valittuja jäljellä. Totta, totta. No, mutta se on toisaalta ihan ymmärrettävä. On ymmärrettävä. Kyllä, sitten kun saatte sen kuopan kaivettua, niin tota, alkaa tämä perinteinen, että kapteeni kaivaa laukustansa metallisessa kotelossa olevan vesipiipun ja laittaa valmiiksi tupakkaa ja tarjoaa siinä sitten tietysti kaikille omassa poterossaan, niin kierrokset lähtee siitä ja Onko tämä huumetta vai ihan perustupakkaa? Ihan perustupakkaa. No, totta kai sitten kierrellään. Et sehän on tällainen Hydropoliksen vesituotteet on aina niin kuin suurta niin, tota, nautintoa. Kapteeni ei lähde minnekään ilman vesipiippuansa. Hoho, mahtava kapteeni meillä. Sinä herkistyn, silmät hieman kostuvat siinä, kun muistelen sitä Hydropoliksen ihanuutta, mikä on taakse jäänyt. Eihän koskaan tiedä, pääseekö sitä elävänä takaa. Niin, tämä on aina hyvin lohduttavaa. Ja ravustaja tietenkin alkaa kertomaan, että niin, tota, onko tämä niin, tota, Mikon hahmo Snorri myös samassa kuopassa? On kaivamassa sitä kuoppaa, joo, mutta en mä minnekään kuoppaan mene piiloon mitään lepakoita. Niin, joo, totta. No, täällä kuopassa olevat, niin tota, raputuomari rupeaa kertomaan sitten taas jälleen kerran tämä useasti kuulemanne tarina, kuinka pari sukupolvea taaksepäin nämä kokit, jotka olivat alempaa luokkaa, niin järjestivät tämän suuren väijytyksen, jonka kautta he nousivat kapinassa niin, tota, pääluokaksi sillä muistellaan tätä, hetkinen, mun pitää tarkistaa, mikä siinä näistä kaupungeista nyt olikaan. Oot varmaan huomannut, Lauri, että mä oon laittanut Eferenian niin, tota, tämän saariston tonne sun journali, tai journali olisi, jos pitäisi näkyä. Niin, siis missä kohtaa? Siis, siellä on että Eferenia, pitäisi lukea. Siis wikissä vai? Ei, kun täällä niin, tota, handouteis, journal-osios täällä. Roll joo, D20. Joo, niin. Niin, tota, tämä kertoo tämä niin, tota, raputuomari, kuinka he urheasti, kun tietenkin nämä, niin, tota, se oli loukossa, Kraftiassa, heidän niin, tota, monet kokkitoverit, koska he ovat kapinassa, niin heitä pidettiin vankeina siellä, mutta ja Kraftia puolusti itseään muita kokkeja vastaan, mutta nämä ovelat kääpiöt sukelsivat suoraan kaupunkiin, ja koska he tiesivät kaikkien nämä ulospäin suuntautuvat niin turva-asemat, niin hehän kävelivät näiden niin pääkatuja pitkin suoraan heidän taakseen ja yllättivät heidät kaikki! Ja lopulta Eferonia ei voinut muuta kuin, heidän tämä niin, tota, neuvosto ei voinut muuta kuin myöntyä, että koska kokit olisivat voineet aiheuttaa koko Kraftian tuhon, joten heidän on vain myönnyttävä siihen, että meidän on annettava näille
Kokkien ylivoimaisuudelle ja oveluudelle on antauduttava, ja niin kokeista tuli tämä päälinja, ja heidän allaan ovat metsästäjät, jotka olivat aikaisemmin ylempää linjaa, ja alkemistit ovat heidän allaan, ja samoin myös niin tällaiset sakavalammat agenttitoiminta on heidän allaan. Tämä on kaikki suurten kokkien työtä, ja sitten se rupeaa luettelemaan näitä maineikkaita kuuluisia kokkikääpiöitä pari sukupolvea taaksepäin, ja ojetaan vesipiippua taas seuraavalle. Kiitoksia tästä. Nämä oli ovat. Kiitän tästä tarinasta ja sanon, että olette ansainneet asemanne pääklaaniemme joukossa sotilaiden insinöörien, kalastajien ja laivanrakentajien joukossa, jos tuollaisella manööverillä sen olette tehneet. Että tervetulleita tänne yhteiskuntamme ehkä sinunkin olisi pitänyt ryhtyä kokiksi, nuori poika. Sinulla olisi vielä mahdollisuus vaihtaa. Ja jos minä menen naimisiin. Ehkä jos minä menen naimisiin. Oi, meidän kokkien puolella on kaikki kauneimmat kääpiöt. Koti, tiedät sen. Ei millään pahalla Iona, mutta parempiakin on nähty. Iona on toisella puolella vähän silleen, että... Antakaapa sitä tupakkaa vähän tänne. Annetaan naiselle. Hetkinen, nämä klaanit, niin meillä on kokki, meillä on kapteeni, joka on meri... Kuuluu laivanrakentajia. Laivanrakentajia on, mutta mistä sitä Inona on? Mistä klaanista tämä on? Se on kauppakilta. Ai niin, sä sanoitkin jo kauppakilta. Tämä kapteenikin on periaatteessa, niin ne menee sinne laivanrakentajien alempaan luokkaan. Että... Niin laivanrakentajat menee kauppakillaan. Vai oliko kauppakilta niin pääluokkaa kuitenkin? Kyllä mä oon ajatellut se, että se siinä tapauksessa sekä kapteeni että tämä Inona on sitä kauppakillan jäseniä, että enemmekäseen laivarakentajia. Kauppakillan. Mä kirjoitan ylös. Joo. Tärkeää tietää, mistä klaaneista on. Se on erittäin tärkeää tässä Efernian kulttuurissa. Kyllä. Minä ei sitä koskaan tiedä. Nyt kun minäkin olen naimaiässä, tullut naimaikään, niin ehkä minä menen... kokkityön naisen kanssa naimisiin. Sitten kapteeni sieltä, minun on kyllä nyt sanottavaa nuorelle pojalle vähän neuvoa, että ei kannata heti naimisiin mennä. Otat vähän niin poikamiesvuosia on koettava. Oho, totta kai. Pitää käydä turnajaisissa ja eri saarilla. Vähän seikkailet liskojen villissä viidakoissa ja... Ehkä kävähdät myös kääpiösyöjässä. Kääpiösyöjässä. Mitäs mä tiedän kääpiösyöjästä? Se on täällä kartalla kyllä. Se on kartalla oleva iso tulivuori sieltä ja niin etelä. Sieltä on saatu kaikenlaista, sieltä nousee kaikenlaista jalokiviä, mutta se on niin hirvittävän vaarallista, että vain rohkeimmat ja hulluimmat menee sinne tekemään tutkimuksia ja kaivosjuttuja. Että se on vähän sellainen hullu rohkea idiootin juttu. Ne pitää mennäkin sitten suurella porukalla, täällä on paljon rohkeita miehiä ja sotilaita. Sotilaathan velvollisuus on olla rohkeita ja tehdä tällaisia vaarallisia asioita. Ja teidän historiassa niin kuin kääpiön syöjä on ihan nimensä mukainen, se on aiheuttanut kaikkein eniten koko teidän historiassa niin kuin kuolemaa. Tai ainakin sen piikki on laitettu kaikki ihmeen myrkytykset sun muut vastaavat, että se on aina tuo vuoren syytä. Vuoressa on paha, siellä on paha. Joo, kääpiösyöjä on kamala. Kääpiösyöjä on kamala. Kääpiösyöjä on kamala. Mitä minun korvani kuulevatkaan? Kun me täällä kääpiösyöjästä, joka on monen urhean sotilaan surma. Se on tulivuori meressä. Tulivuorista kamalin, katkerin ja pahanhajuisin. Se johtuu vain siitä, että te olette suututtaneet isän vuoren jollain tavalla. No sanos, miten me estämme, että se kääpiönsyöjä ei sylje sitä laavaa ja polttavaa lieskaa, vaan antaisi meille vain jalokivet suoraan? Ehkä meidän pitää lausua rukous isä vuorelle ennen kuin menemme sinne. No ainakin, kun tunnemme isä vuoren. Ehkä nyt kun rukoilemme isä vuorta ja kunnioitamme häntä, niin hän antaa meidän ottaa sieltä tarvitsemamme kivet ja lähteä rauhassa pois
Hinnolla. Näin nyt olen ainakin sitä mieltä, että teidän pitäisi mennä selvästi minun mailleni ja hakea sieltä isä Vuoren pyhiä ritareita selvittämään tämä tilanne. Ehkäpä me saamme sellaisia mukaan, me voisimme varmasti tulla tutkimaan sitä vuorta, kun tiedät.